Podcasters. Original. Jakson taku ei kata normaalia kulumista, väärinkäyttöä, onnettomuutta, salamoita, tulvia, rakeita, tornadoa, tsunamia, tulivuoren purkausta, lumivyöryä, maanjäristystä tai vapinaa, hurrikaania, auringon aktiivisuutta, meteoriitin iskua ja itkun porskahtelua julkisilla paikoilla. Podcast ei korvaa hotellimajoitusta, jos jakso ei lähde lentoon säästä johtuvista syistä. Hei, oikein lämpimästi tervetuloa tänne listojen luvattuun maailmaan. Tänäänkin täällä on upea vieras paikalla, monitaituri Joonas Vuorela. Kiitos. Mä mietin, että kun mä kuuntelin esimerkiksi jaksoa, missä Köpi Kalli oli vieraana ja hänellä oli hyvin pitkä litania, miten sä esittelit hänet. Mä mietin, mitenköhän sä meinaat mun kohdalla, mutta se jäi nyt tohon. Otetaan se. Oli kiva käydä, hei. Mutta se on helpompi, että sit kun sulkin on aika paljon, sä oot tehnyt podcasteja, sä oot tehnyt radiota, sä käyt salilla. Mä olisin sanomaan, että älä tee itsellesi tuota, että sä rupeat luettelemaan noin hirveästi, kun siellä ne loppuu kesken. Siellä pelaat koripalloa. Ne loppuu kesken, joo, kyllä. Ei ne loppu, kyllä niitä löytyy, joo. Sä oot isä. Joo, kyllä, niin sekin mua. Mä oon myös veli. Niin. Ja poika. Niin näitä löytyy. Onhan ihan todella paljon. Joo, joo. Ja sitten mä ajattelin, että toi on hyvä kiteyttää tommoseen monitaituriin. Mm. Ei hirveän hyvä missään, mutta silleen monessa asiassa keskiverto. Harmaata massa, toisin sanoen. Kyllä. Toi ei sitten taas ollut hirveän yleensä. Se on mun brändi. Harmaa massa. Niin. Joo, jotkut kutsuu myös lonkeroksi sitä. Ei muuten tipu yhtään lonkero mulle. Eikö? Ainakaan tälleen maanantaina mökkiviikonlopun jälkeen, niin ei lähde. Harvalle se kyllä maanantaina. Joo, ei se mulle irtoa niinku muutenkaan. Sulla on rapelo. Mulla on rapelo jo. Ihan rehellinen. Nyt mä vähän niin kuin itse puoliksi otin sen tähän näin. Joo, ihan rehellinen. Mulla oli korisjoukkojen päättäjä, sitten mä olin Mikkelissä. Ja tulin sieltä eilen illalla kotiin, siellä vedettiin 2 päivää. Pikku kivaa lärpätin perkuletta. Niin joo, mutta luovassa tilassa. Toi on etenkin toi Mikkeli-osuus. Mm. Sehän aiheuttaa aikamoisen darran. Sillekö sä olit silleen? Joo, ei minun toi, niin kuin tiedätkö, himmeet tärpätin vetämiset, niin ei ne on ihan peruskauraa, mutta toi Mikkeli. Joo, se oli, niin se on kyllä, mä en tiedä mitä mä siellä tein, mutta siellä oltiin ja nyt ollaan onneksi täällä. Mä niin kuin vois kuvitella olevani paremmassa paikassa just tällä hetkellä. Sä oot ensimmäinen, joka näin sanoo. Toi oli tosi kauniisti sanottu, kiitos. Se on, onko se sitten just pienesti suuhun? Näinkö? Näinkö? Mä oon pahoillani kaikkien puolesta, jolla on tosi herkkä. Joo, mä oon yksi niistä, sen takia mä teinkin sen. Sen takia mä teinkin sen, mutta mitäs me niinku tehdään? Rento. Siis me käydään kato erilaisia listoja läpi. Joo. Joo, minkälainen listaystävä sä oot? Tai ootko? Mä kulutan eniten ehkä listoja sun kautta, koska sähän rakastat niitä yli kaiken. Niin, sen takia sulla varmaan onkin tää. Ja sitten kun me tosiaan samalla radiokanavalla tehdään vielä ratiota, niin mä oon kuullut, että sä tykkäät siellä aamussa Rinanpään Jussin kanssa listata erilaisia. Sä et tee omia listoja hirveän usein, vaan sä tykkäät just tiimoimaan kaivaan niitä muiden tekemiä listoja. Niin sieltä mä kulutan suurimmaksi osaksi listani. Mutta onhan sullakin tää top 3 aina niin eri asioista. Joo. Niin silloin sinä ja kuulijat tekee oman top 3 listan. Toki se on lyhyt, mutta se voi olla sitäkin niinku enemmän pieteetillä tehty. Joo, tänään oli esimerkiksi top 3 pahimmat hajut. Mikä oli top 1? No siis mä listan ensin ja sitten kuulijat, no voi sanoa, mä laitoin 3 parhaan joukkoon, niin kuin ei silleen missään järjestyksessä, mutta on niin kuin 3 tai paskinta hajua. Joo. Niin meidän koiran Pieru. Joo. Se on 40-kilonen Alaskan malamuuta ja kultaisen noutaa sekoitus. Mitä hän kun röpöttää, niin se tiedätkö, meidän lähtee maalitirtoon seinistä. Se on voi ihan, ei. Se on ihan, tapetit rullaantuu. Syöks hän semmosia nappuloita? Syö nappuloita, joo. Ja joku tuossa kuuli ja laittokin viesti, että voisiko olla, että hän on allerginen vehnälle. Meinaan siis se, tiedätkö, kun sä illalla yrität, tai en tiedä, tiedätkö, mutta kun sä puolison kanssa vietät romanttista aikaa ja sitten sä Netflixiä ja kaadat ehkä lasin viiniä perjantai-iltana, lapset saatu nukkumaan ja sit sä oot silleen. Et sano, että se ei vaimo. Ole vaimo. Vaimo, olitko se sinä vai oliko se toi lattialla röhnöttävä karvakasa tossa? Mutta joo, se oli siinä. Sitten oli myös toi. Kai oli Suurströmming. Ei, itse asiassa mä unohdin sen, mutta vauvan puklu. Ootsä haistanut? Mutta niissäkin on tasoeroja. Joo, meidän molemmat pojat niin oli aikoinaan aika kovia puklailee. Joo. Niin se on niinku pinttinyt mulle tonne. Mä en vaan yksinkertaisesti kestä sitä. Sehän myös pinttyy se haju. Että sit se seuraa sinua kaikkialle, kun sä oot saanut pikkusen. Ja sit sä oot silleen, että no ei se nyt tietenkään haittaa, että herranjestas, että vauvat tätä tekee. Mutta sit kun se haju seuraa sinua koko loppupäivä. Se on kammottava, se on seuraa mua koko loppuelämäni. Ja sit mä heitin vielä 3:nneksi sille listalle, niin
ton niinku röyhtäisy. Semmoinen oikea, tiedätkö, semmoinen paksu röyhtäisy, minkä saa niinku saksilla melkein leikattua, niin se oli mulla. Se oli mun lista. Mun mielestä se on jopa ehkä pahempi kuin semmoinen niinku peruspieru. Niin on, niin ehdottomasti, joo. Kun sä tiedät, että se tulee vielä yläkautta. Että se on siis kulkenut sen ihmisen läpi. Se on tullut sen suusta. Niin, ja sitten niinku pistää miettimään, mitä kaikkea hänessä niinku tapahtuu siellä sisällä. Koska esimerkiksi eilen, just kun tultiin krapulapäissä, mä ajettiin autolla kotiin sieltä Mikkelistä, niin siinä vierustoverini, joka oli viettänyt aika samanlaisen viikonlopun kuin minä. Eli aivan päädyissä. Pizzaa ja makkaraa ja olutta ja sitten se kemikaalikoktaili, kun tuolla keittyy. Ja siellä hän on semmoinen niinku pienpanima. Joo, just semmoinen. Ja sitten hän painoi sen siinä. Tiedätkö, just kun me päästään autoon ja ei ole vielä ilmastointi kunnolla alkanut potkimaan ja hän vetäisi sen siihen niin. Eikö toi on väärin? Sitä ei voi tehdä tuossa tilassa. Ei. Se ei ole ok. Sen takia se varmaan oli hänen mielestään hauska. Joo, no, toi on aina hauskaa yrittää tappaa muut ihmiset. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen Musta lista. Musta lista. Tämä show tehdään kauppakeskus Hertzissä, joka on siis Helsingin Herttoniemessä. Jos katsot tätä minun tubesta, niin kuvastakin näkyy, että täällä ollaan nimittäin Hertzin kellarissa. Eli ei muuta kuin painelet siitä Prisma ja Tokmanin ohi, käännyt Jungle Juice Barin kohdalta vasemmalle, ohitat Fitness 247 ja hyppäät siitä sitten rinnakkaistodellisuuteen ja laskeudut riippuliitimelle kerrokseen -666. Niin pääset tänne Mustalista studioon. Mustassa listassa on mukana Elisan verkkokauppa. Ja hei, tsekkaa Elisan verkkokaupasta sähköpotkulaudat. Nimittäin Elisalla on niistä laaja valikoima. Ja jos et tiennyt, niin Elisa on sähköpotkulautojen kovin myyjä Suomessa. Sieltä löytyy muutenkin nyt huipputarjouksia. Nimittäin Elisalla on haukatut hinnat. Mene osoitteeseen elisa.fi. Mustassa listassa mukana aivan mahtava liikuntakeskus Pajulahti, joka on Lahden Nastolassa toimiva mahtava urheiluopisto ja vapaa-ajan liikuntakeskus. Pajulahden seikkailupuisto on avoinna heinäkuussa joka päivä ja sieltä löytyy myös bungee, trampoliini ja niin kauan kuin et ole Jeff Bezos ja sulla ei ole omaa avaruusrakettifirmaa, niin tämä on se lähin tapa päästä lähelle painotonta tilaa. Ja vaikka nyt heinäkuussa ei vielä marraskuu tunnu kovin akuutilta, niin kannattaa tsekkaa tuleva Pajulahden naisten hyvinvointi- ja sporttiviikonloppu. Siellä nimittäin rentoudutaan, huoletaan kehoa sekä nautitaan hyvästä ruoasta ja kerran tuosta myöhemmin lisää. Käy katsomassa pajulahti.com. Viikon lista. Hei, viikon listalla meillä on täällä pyhitetään tämä lista kauniille ja ainutlaatuiselle kotimaallemme. Koet se olevan suomalainen vai oot se semmoinen maailmankansalainen? Kato mua. sä ymyilit jo suomalainen? Itsekin. Suomalainen? Joo. Kyllä. No vaikka ekana tällaiset kyseenalaiset suomalaiset lastenlaulut. Mitä mieltä olet tästä Tuutuu tupakkarulla? Mistä sitten esit tänne tulla? Mä oon ihmetellyt sitä, koska nythän mä oon elänyt uutta aikaa näiden lastenlaulujen kanssa. Mm. Koska mulla on omia lapsia, niin sitten mä joudun heille välillä niinku lurittelemaan jotain. Mä oon tosi huono. Mä en muista niinku edes Kääriän cha-cha-cha niinku Kertsin sanoja. Mä oon semmonen. Joo, mä oon vaan niinku siis tosi huono. Mä en muista sanoja ulkoa. Ja sitten mä joudun niinku miettimään, että mitähän mä nyt sitten oikein laulasin. Ja väliin kattonut Googleen, niin toi muun muassa tullut vastaan. Ja mä tiedän, että kun lähtee laulamaan, niin sit sulta kysytään sen jälkeen, mikä on tupakka. Ja sit sun pitää sen jälkeen kertoa, mikä on tupakka. Ja sitten poltat sä tupakkaa. Niin, en polta. Mikset sä polta? No koska tupakkaa ei kannata polttaa. Sitten se miksei kannata? Sitten mä kerron suurin piirtein ympäripyöreästi. Sitten mä kävellään kadulla, joku polttaa tupakkaa. Isi hyi, toi polttaa tupakkaa. Sitten se, joka polttaa tupakkaa, katsoo mua silleen, että mitä helvetti, lähdetäänkö me hippasille tässä. Sitten mä joudun hänen kanssaan tappelemaan ihan vaan sen takia, koska tommonen lastenlaulu on olemassa. Niin. Toi jotenkin erikoista, että tommonen niinku vanha suomalainen kansanruno, niin se luo niinku jonkunlaisen yhteyden nukutettavan lapsen ja tupakan välille. Miten sääntö Suomi ei ole vielä iskenyt tähän väliin? En tiedä. Onko sulla niinku taustatietoa, että miltä vuodelta toi esimerkiksi ei on? Ei mitään hajua. Koska mä jotenkin näkisin sen ehkä niin. Saanko mä maalata mielikuvan? Saat. Se on semmoinen kerrostaloasunto, ehkä Oulussa. Mm. Ja siellä on semmoisia vanhempi rouvashenkilö ja setähenkilö ja heidän ehkä lapsen lapsi on vähän niin kuin puolipakosta tullut kylään. Joo. Siellä on semmoinen ruskea nahkasohva, mutta koska he ei osaa pitää mistään huolta. Vähän kulunut ja ehkä jo käännetty ympäri toisin päin. Joo. Ja he istuu siinä, koska heitä ei juurikaan kiinnosta, että miten he istuu missä. Heille maistuu just nimenomaan se ruskeasta lasipullosta lämmin kalja. Ja sitten vetää myös paddua sisällä.
Ja sitten siinä on pitänyt keksiä äkkiä jotain. Nyt pitäisi luunitella. Ja sitten on miettinyt. Niin. Toi se on. Ja sitten siinä kohdassa katossa, missä he yleensä tupakkaa vetää, niin siinä on semmoinen ruskea läikkä, kun ne sauhut tulee aina sinne. Ne vetää sisällä luonnollisesti. Ja sitten sillä äijällä ehkä viiksiin on siihen tupakan kohdalle tullut semmoinen keltainen. Niin kuin muuten viiksikarrat on harmaat, mutta sitten ne on vähän kellastuneet tuosta yhdestä kohtaa. Tai sitten ne on palannut siitä niin, kokonaan niin, pois. Niin, pikkusen kärähtänyt. Niin tällaisen joo. historian mä niin kuin tolleen laululla. Joo. Siis mä oon myös kuullut tämmöisen tarinan, kun muutin Kuopioon ekan kerran yksin asumaan. Ja sitten siellä katossa oli just semmoinen tumma läiskä, että siinä olisi keitelty pontikkaa. Aa! No toi sopii myös tuohon maisemaan mun mielestä aika hyvin. Et siinä samalla kun toisella kädellä keittää, hämmentää, sitten niin. spaddu siinä viiksien alla ja sitten toisella kädellä sitä pikkulasta yrität siinä nukuttaa. Niin, että se olisi voinut olla myös pontikka. Et tässä oli kaksi vaihtoehtoa ja nyt lähdettiin sitten tälle. Joo. Eli tämä onkin itse asiassa tosi hyvä, nyt lähdettiin tälle tupakka-linjalle, koska sitten muuten olisi, että iski, mitä on pontikka. Niin. Ja sitten se on se tärpätti, mitä iski vetää viikonloppuisin. Niin. Niin. Ja sitten siinä olisi ikävä. Sen takia isi halaa vähän kovempaa. Joo. Aivan. No sitten lasten liikennelaulu, jonka vikasäkeistö on jätetty yleensä pois. Mitäs siellä vikassa säkeistössä nyt sitten on? Leikitellä ei pidä tiellä, sen sinä muistat kai. Monta kertaa leikit ne siellä, hirveän lopun sai. Okei. Tuossa on vähän ikävä tunnelma. Tuossa on vähän semmoinen klangi, että tuolla laulun tekijällä on just henkilökohtaisia traumoja autotiellä leikkimisestä, joka on siis toihan tosi hyvä idis, että ei leikitä siellä tiellä. Se on ihan ok. Joo, se on ihan hyvä ajatus. Ei sun tarvii kertoa sitä, että sun kaverilla vesalla katkesi jalka tai mitään muuta tämmöistä. Tai jos se on jotain vielä hirveämpää tapahtunut. Muistatko naapurin vesan? No et muista, kun olit silloin niin nuori, kun sen päältä ajettiin tuossa tiellä. Niin. Me nähtiin, kun vesa oli kolmessa osassa siinä tiellä. Mutta voin laittaa kyllä kuvan tulemaan, jos haluat. Joo. 3-vuotiaalle Annikille. Tuossa on tosi hyvä idea taustalla, mutta se viesti, sitä pitäisi pikkusen ehkä pyöristää kulmista, että se menee lapsille niin kuin kivemmin. Koska tossakin tulee helposti lisäkysymyksiä. Niin. Isi, en muista, mitä siellä tapahtui. Joo. Okei, no eli siinä oli siis semmoinen tilanne, että sieltä tuli semmoinen aivan järjettömän kokoinen maastoauto. Sitten Vesa on tässä, sitten tulee se järjettömän kokoinen maastoauto ja se tulee tästä. Ja mieti, kun Vesa on tämän kokoinen. Mm. Niin se tulee tuosta ja kopsi. Ja sitten sen jälkeen niin Vesan alaruumis oli täällä, pää oli täällä ja sitten keskivartalo liiskana tässä keskellä. Ja siinä oli semmoiset renkaan jäljet ja pakoputki oli jäänyt törröttämään siihen keskelle pystyyn. Keskelle pystyyn. Se oli just osunut siihen keskivartaloon. Ootko muuten ikinä ajanut minkään päältä? Niin kuin siis, onko sulla ajokortti? On. Joo. Ootko ajanut minkään eläimen tai? En, mutta olen ollut kyydissä. Joo. Mä ajoin kerran siis, yhä ainoan kerran mä oon ajanut. Joo. Mä olin silloin Vantaan kaupungilla töissä ja mulla oli tämmönen niin kuin lava-auto. Semmonen, mihin mä ajoin siihen lavalle sit aina mun päältä ajettavan nurmikon leikkuriin. Joo. Mä odotin, että se olisi ollut vaikuttuneempi. Mä siis ajoin sen itse sen päältä ajettavan siihen lavalle. Semmoisella pienellä liuskalla. Joo, liuskaa pitkin siihen. Wow. Laitoin sen siihen, laitoin liinoilla kiinni. Sen jälkeen mä hyppäsin sen mun lava-auton sinne, tiedätkö, ratin taakse. Niin mä ajoin siis kerran oravan päältä. Joo. Ja sitten kun mä olin Vantaan, mä jatkoin aika matkaa. Olin silleen, että oi saamari perhana sentä. No sinne se jäi. Mm. Sitten mä muistin, että mä oon kaupungilla töissä. Eli muuhan pitää se siitä siivota. Ja sitten kukaan muu siivoo. Niin. Niin menin katsomaan, niin sille oli käynyt siis sille oravaparalle raukalle, pienelle niin, että hän oli muuten täysin ehjä, mutta kaikki hänen, mitä hänen sen pörröisen ihanan turkin sisällä onkaan ja hänen sisäpuolellaan, niin oli tullut rektumista ja lentänyt siis niin kuin 2-3 metrin matkan. Niin ehkä sitten kuitenkin on parempi, että tässä lastenlaulussa jätetään tommonen pieni verho siihen, että ei kerrotakaan ihan kaikkea. Koska jos tuommoista esimerkiksi sisällyttäisi siihen lauluun, niin se voisi olla ikävä. Siinä ei uni tulisi. Muistatko sen naapurin Vesan, kun se jäi silloin sen maasturin alle? Ja kun, tiedätkö, että miten pieni pyllyreikä sinullakin on? Niin mietipä kuule, kun sieltä tulee, kaikki tulee paksusuolet, ohut suolet ja sen jälkeen keuhkot ja rintaranka. Ja... Joo. Mutta aivot, niin ne tuli korvien kautta. Mutta jälleen kerran niin kuin 2/2, tämä on niin kuin parempi kahdesta pahasta, niin, että se on jätetty tolleen. Että aina löytyy vielä joku hirveämpi tapa, mutta sehän ei vielä varsinaisesti tee tästäkään niin kuin kivaa tarinaa. Ei ole kosher, ei. Joo. No miten sitten suomalaiset keksinnöt? Oletko se itse keksinyt mitään? Mulla on itse asiassa yksi tosi nerokas. Se on patent pending ja mä en oikein sen nimeä vielä saanut niin kuin kehiteltyä, mutta mä sanoisin, että se on sänkyvessa. Eli kaikista ärsyttävintähän on se, kun
se oli työllä herää vessa. Vanhemmiten vielä enemmän. Tai aamulla, sulla on hirveä vessa. Siis minkä ikäinen, se on jotain 30, niin, hädin siis, tuskin. Mutta siitä, mitä pidemmälle menee, mä oon 33 tai 4, jompikumpi. Niin, ettei tarviskaan mennä. Vaan sä voisit vaan maata siinä aamullakin viikonloppuaamuna, sulla on joskus aikaa nukkua pidempään. Niin sit sä oot silleen, että nyt ei tarvis nousta, koska mä voin avata tästä mun pattiasta tämmösen tulpan ja kääntyä vaan mahaltaan, miehille vähän parempi, kääntyä vaan mahalteen ja laskea ureat siitä pikku reiästä, mikä siihen patjaan oli otettu, kun se tulppa pois, niin ton sängyn alla olevaan säiliöön. Joo. Norottelet sinne, käännyt takas selältä ja laitat sen tulpan kiinni ja jatkat uniin. Tota varten on myös keksitty nämä sorsat. Tai tämmönen pullo, mihin voi kustaa. Niin, aijaa. Että olisiko niinku... No. Voisiko se olla vaihtoehto? Vaikka toi on siis tosi hienon kuulonen. Ja sit siihen voi myydä tietysti lisätuotteina, että isompi säiliö. Isompi säiliö ja sitten se tulee vaihtamaan, tietysti työukot tulee vaihtamaan sen kerran kuukaudessa tai muuta. Naisille se on vähän haastavampi vielä. En ole kehitellyt siihen vielä. No mutta jos koko sängystä tekisi vaan semmoisen vähän niin kuin lavuaarin. Niin, toimii noin. Tai sitten jos se patja onkin vesipatja. Ja sit siinä samalla, mitä täyttää enemmän sä lasket. Urealla. Niin. Mitä enemmän sä lasket sinne, niin sitä mukavampi siitä tulee. Toi on ihan hauska. Mutta kun kysyit, että onko keksinyt, niin oon mä tommosen keksinyt. Joo, sitä ei ilmeisesti vielä kaupoista saa. Ei saa vielä. Mitäs sieltä sitten löytyy? Onko siellä Speden jotain keksintöjä? No ei, mutta esimerkiksi laulajien Kojo on siis keksinyt golflaiturin, mistä lyödään palloja merelle. Ai. Aika ympäristöystävällistä. Niin, kato, kun mullahan kävi, mähän golfaan nykyään. Joo. Kun mainitsit sen, niin sä tiedät, että tässä menee puoli tuntia. Me tiedän. Niin, itse niin, valitsin tämän. Mä yritän lyhentää tämän niin, että kun golfissa puhutaan järvipalloista, eli mullekin niin kuin on saatettu myydä, että hei, mulla olisi järvipalloja tässä niin kuin 50 kappaletta, että haluaisit se ostaa. Niin mä ajattelin pitkään, että ne on semmoisia niin kuin ekologisesti valmistettuja palloja, mitä voi lyödä järveen. Mutta ne onkin järvestä löytyneitä palloja, jotka on puhdistettu ja käytetään sitten uudelleen. Me on vähän järkyttynyt. Niin kuin mun tyhmyydestä vai siitä, että ne on siellä järvessä? Ei kun siis tosta, että ne ei ole sellaisia palloja, mitkä jotenkin hajoaa sit sinne. Joo. Kai semmosia sit on, mutta ne on varmaan jotenkin hirveän kalliit ja niissä ei varmaan samat ominaisuudet kuin niinku oikeissa golfpalloissa. Niin. Ne ei lennä yhtä hyvin tai muuta. Mutta... Niin tollakin tasolla, kun se pelaat, niin kyllä pitää niinku ominaisuuksien pitää pitäisi kyllä olla. Pitäisi olla, joo. No siitähän se sitten ei ole hirveän hyvä keksintä. No sit nettiselain, World Wide Webin, eli sen nettiosoitteen löytyvän kolmen kirjaimen sarjan, www, kehitti vuonna 1990. Lontoosta kotosi oleva Sir Tim Berners-Lee, nimi kuulostaa keksityltä. Hän ei kuitenkaan kehittänyt ensimmäistä verkkoselainta, vaan sen taustalla oli 4 suomalaista opiskelijaa, jotka kehittivät sen pro-gradu työnään 2 vuotta internetin keksimisen jälkeen, eli vuonna 1992. Siis, tiesitkö tätä? No en todellakaan. Siis ollaanko me oltu tekemässä niinku internetin. No ei me, mutta nämä opiskelijat. No, vähän niin kuin me. No, mutta niin, me ollaan kaikki. Niin. Oltiinko me toisia Euroviisuissa vai oliko niin. Kääriä toisia? Okei, Kääriä oli toinen. Jos me oltaisiin voitettu, niin me oltaisiin voitettu. No, Kääriä oli toinen, mutta meille se oli voitto. No, joillekin. Olisit muuten nähnyt Mikkelissä, kun mä vedin karaokessa ihan vaan provosoidakseni ton Loreenin tattuun. Etkä vetänyt. Vedin. Hei. Vedin. Hirviö. Se oli hieno. Saitsi köniä siellä? No siis melkein sain. Tai siis mä olin saanut jo aikaisemmin köniä, mutta se ei johtunut siitä, vaan ylipäätänsä mun olemuksesta. Mutta siis se tuli tosi hiljasta. Että esimerkiksi Kääriän chatsat saa puoli tuntia aikaisemmin, niin oli eri reaktio. Jännä. Ja sitten mä en myöskään pääse ihan niin korkealle kuin Lorin sen. Niin se voi olla, että myös se esityksen laatu oli heikko. Miten sul meni? No se on vähän, se mun falsetti ei mene ihan silleen kivasti. Se ei nouse. Oliko ei muuten noussut sullakaan. Oliko sulla semmoista kynnet? Ei, mä en saanut niitä kaivettua siihen. Valitettavasti en suunnitellut tuota etukäteen, kun lähdin Mikkeliin. Muista ottaa rakennekynnet mukaan, koska vedät Loreenin tattuun. No mutta olisit tietenkin, jos postit laput, vaan olisit kääräsy siihen. No se olisi käytännössä toinen. Kääriä kääräsy. Mistä me puhuttiin alun perin? Mitä en enää muista nettiselaimesta. Niin joo, mutta hieno juttu. Eikö vaan? Meillä. Hyvä Suomi. Joo. Kuulutko äänittämät uploadit? Joo. Hyväksyvät golf-uploadit. No tiesitkö sykemittari? Sykemittarin pitäisi ehdottomasti olla osa jokaisen suomalaisen kuntoiluvarustusta, sillä meistä jokainen voi kantaa sitä ylpeydellä. Kyseessä on nimittäin suomalaisten professorin Seppo Säynäjänkankaan 1970-luvulla kehittelemä keksintö, jolle myönnettiin patentti vuonna 1975. Reipas 2 vuotta sitten menehtynyt Säynäjäkangas, joka oli ammatiltaan elektroniikan professori,
on sattumoisin myös maailmalla tunnetun polaarin perustaja. Miksi meitä ei tunneta tommosista asioista? Niin, kun me tunnetaan siitä, että me ollaan kovia kittaamaan kaljaa niin. Ja viinaa. Niin. Ja joku ehkä mainitsee joskus sisu. Ja sitten sauna että, niin, siihen perään. Niin. Ja mäkin olin joskus esimerkiksi, mä oon kerran käynyt Jenkeissä ja mut kysyttiin tosi monta kertaa siellä, että oot sä siellä, missä on niitä jääkarhuja? Asut sä siellä? Joo, ja sit kun niin, heitetään siihen vielä pingviinit, niin kyllä menee niin, tunnelma. Niin, niin miksei se voisi olla, että oot sä sieltä, missä on sykemittari keksitty? Niin! Sitten mä voin olla silleen, no itse asiassa sullakin on sykemittari, mulla on sykemittari tässä, me ollaan kaikki niin kuin, tiedätkö, samassa veneessä, mutta ei vittu, mä oon jääkarhojen maasta ja juodaan viinaa ja ollaan masentuneita. Joo, ja sit ollaan vielä yllättyneitä, että ai mitä, että onko Suomi oikeasti maa? Joo. Eikö siinä on oikeasti Venäjä ja Ruotsin välillä on tyhjää? Ja tääkin oli vielä Chicagossa, jossa Lauri Markkanen pelasi silloin niin kuin siihen mennessä toistaiseksi elämänsä parhaimpia vuosia. Mm. Eli luulisi, että olisi niin kuin oppinut paikalliset jotain Suomesta, mutta ei. Se ei ollut edes Lauri Markkasen maa, vaan se oli jääkarhojen maa. Niin. Näistä meidän pitäisi tuntea. Niin, näistä meidän pitäisi huutaa ja sitä varten itsellenikin on polaari tässä ranteessa. Mm. Mä en nyt tänään viittinyt laittaa sykemittaria, kun sanoin, niin se näyttää aika korkeata. Nytkin mä oon aika muassa hiessä. Joo, sama. Mutta ei ole johdu viikonlopusta kuin kaikista muusta. No hei, jos joskus mietityttää, että ootko oikeasti suomalainen, niin voit tarkistaa tältä seuraavalta listalta. Moni kohta pitäisi kohdallasi paikkaa. Jonottaminen, tykkäätkö? Ei ole mitään lempijuttuja kyllä. Eikö? Jonottaminen. Ei. Joo, et ole suomalainen mutta sitten. Mutta mä tykkään siitä tavasta, millä me suomalaiset jonotetaan. Me useimmiten nyt annetaan se tila kuitenkin siinä jonossa. Et me ei aina olla siellä niskas hengittämässä. Toki korona-aikaan, niin porukka oli sitä mieltä, koko ajan jonotetaan vähän liian lähellä. Mutta sitten mä oon ollut urheiluliikkeessä töissä, jonne tuli sitten aika paljon turisteja, esimerkiksi Aasian maista. Niin heillähän on täysin erilainen tapa. He itse asiassa jonota vaan niin kuin tulee semmoiseen. Onko se semmoinen ryhmittymä? Joo, ryhmittymä. Ja ne suomalaisten kiusaantuneet ilmeet urheilukaupassa, kun sä yrität ostaa villahansikkaita. Ja sitten siinä on aasialaisia turisteja takana, kattelee olan yli koko ajan, että mitä siinä tapahtuu. Joku tulee viereen, joku ehkä pikkusen ohi. Ei ole kivaa tuohon. Ei ollut. Mutta toi on vähän siis poikkeuksena on myös, että kun sä menet sinne S-Marketin kassalle, niin kun se marjukka on siinä sun takana ostoskärryjen kanssa tuuppimassa sinun niin koko ajan jonnekin pohkeeseen. Alaselkä, joo. Ei, nyt marjukka vittuu siitä. Mä näin just semmoisen videon itse asiassa tänään aamulla. Näin videon, kun joku teki toiselle joku rouvashenkilön miehelle tätä Yhdysvalloissa. Ja se mies kylmän viileesti käveli siitä jonosta pois, haki viereisestä jonosta ostoskärryn, nosti sen päänsä päälle ja heitti sen ostoskärrystä naista klyyvään. Oikeesti? Joo. Se oli vähän ylilyöntireaktio, mutta oppipahan olemaan ainakin. Mutta siis toi on niinku jännittävää toi jonottaminen suomalaisille, kun jos miettii vaikka lentokenttiä ja sit kun tulee se ilmoitus, että okei, nyt alkaa boarding, niin sit se voisit myös istua siinä niinku rauhassa paikalla ja odottaa sitä, että se sun numero tulee sieltä ja sit saat mennä. Mutta ei, kun se menet siihen jo kytikselle. Mun vaimollahan on tämän kanssa historia. Joo. Ja se loppui siihen, että hän kerran hätääntyy niin kovin, kun kuuluu joku kuulutus liittyen meidän lentoon, että hän halusi mennä sinne porteille just niin kuin seisomaan ja ryysimään. Ja mä oon itse taas niin kuin päinvastainen. Että mä oon se niin kuin ylilungi, joka yrittää näytellä semmoista maailmankansalaista ja vähän myöhästyy ehkä jopa silleen, että mut kuulutetaan sinne. Semmoista oikeasti sisäisesti paniikissa. Mutta joo, siis se johti siihen, että me oltiin semmoisessa niin kuin röökikopin kokoisessa tilassa ja me ei päästy sieltä enää pois. Eli kun sä olit kerran tullut sinne, niin sä jouduit olemaan siellä. Hei, ja hyi. Siellä minä, vaimoni ja muut suomalaiset, jotka tykkää tästä jonottamisesta, niin oltiin semmoisessa pikkutilassa, kun sillit purkissa. Ja sieltä, kun sä olit ylittänyt jonkun portin tai jonkun, niin sit sä olit vaan siellä. Mä en muista missä maassa, taisi olla Tšekeissä tai jossain. Kai siinä oli monta tuntia vielä aikaa. Oli siis just semmoinen tunti tai jotain. Mä en ollut käynyt vessassa vielä, kun hän halusi vaan käydä katsoa, mikä tilanne. Mä en ollut käynyt vessassa vielä, mä en ollut ostanut suolapähkinöitä itselleni sinne ja siis se oli hirveet. Se oli hirveätä. Niin se loppui siihen. Mä annoin vähän palautetta siitä, niin se loppui siihen sekoilu. Että sitten ei ole enää jonotettu, kun sitten vaan ryysitty läpi. Niin. Joo. Sitten tullaan viime tingassa ja heitellään ostoskärryjä. Ei voi kuin arvostaa. No miten sitten, oot se kova valittamaan? On. Eikö me sunkin kanssa aika paljon valiteta välillä? Kyllä me valitetaan. Niin. Mä en oikein tiedä, että mikä kaikki siitä on sellaista niin kuin oikeata valittamista ja mikä on vaan sellaista tiedätkö, että pitää saada niin kuin jotain täytettä. Niin, ventiloitua jotain. Niin, niin. On, kyllä mä välillä saan itseni kiinni siitä, että mä valitan vähän liikaa semmoista niin kuin turhanpäiväisistä asioista. Että se on niin kuin suomalaisten juttu, me tykätään valittaa. No jos mietitään, että ensin valitetaan lumesta, sitten valitetaan lumettomuudesta, sitten valitetaan kesällä siitä, kun on liian kylmä ja sitten onkin liian kuuma.
Sille, että ikinä ei ole oikein asiat hyvin. Se on totta, se on totta. Meillä on tosi pitkä talvi. Niin mä itse kuulen itseni sanovan ensimmäisenä aurinkoisena päivinä keväällä, että ei vittu kun on kirkasta. Voisi mennä pilveen hetkeksi. Joo. Ja sitten kun tajuaa tuommoisen ajatuksen, niin sitten silleen, että ei, joo. Ei. Siristelee silmiä niin ja mä oon sille, että nyt tulee ryppyä, kun joutuu olemaan silmät sirissä koko ajan. Joo. Ja paras on sitten se, että kun töistä ensin valitetaan, mutta sitten kun ne työt loppuu, niin sitten vasta valitetaan, kun niitä töitä ei ole. Ja hallitushan on kuraa, mutta ei se sitä ainakaan vaihtamalla parane. Ei, tietysti, niin. Kun mikki, niin kuin ei vaan, joo. Se on ei joka ole vuosi, se on sama, ihan sama, ketä siellä on, niin kuraahan se on. Joo, ei vaan onnistu, kun itse pitäisi kaikki tehdä. Se on niin suomalaista. Ja kommenttikentät, nehän on legendaarista kampetta, kun katsoo. Joo, just vaikka, ai vitsi. Mulla on alkanut siis Facebook syöttämään Seiskan uutisia, vaikka mä en seuraa Seiskaa eikä mitään. Seiska haluaisi, että se seuraisi. Niin, tosi paljon haluaisi. Niin sitten mä oon alkanut, joku mun Facebook-kaveri kommentoi niitä. Mietin, mä oon semmoisen ihmisen kaveri. Voi ei. Mun pitää äkkiä poistaa joo, se. Joo, niin sitten se valituksen määrä niissä kommenteissa on kans kyllä. Joo. Se on hieno. Just tää klassinen, että kirjoitetaan jostain julkiksesta, mitä ei sit tunneta. Sitten ollaan silleen, että no kukas vittu tämäkin on. Sitten silleen, kukas sinä olet sitten? Tai että mitäs täällä nyt oikein? Pitääks meidän kaikkien tietää toisemme? Ja siis noihan on kaikki reality-ohjelmat, aina kun ilmoitetaan, että ketä, jos on tämmöinen julkiskausi niin sanotusti, aina kun ilmoitetaan, että ketä sinne lähtee. Mitä julkiksena on, kun en tunne ketään? Miksi ei voisi olla taliksia? Aina samat naamat. Niin, päättäkää kyllä jo. Sä nyt tunnet sen sitten varmaan, jos joo, totta, kyllä. Säkin oot yhdessä tai kahdessa semmoisessa ollut. Niin on. Niin aina samat naamat. Joo, pitääkö sun vittu olla niissä joo. Kaikissa? Onko se ihan joka joo. Paikassa? Miksi et voisi kieltäytyä, koska muita alkaa harmittamaan, jos sä meet? Niin. Voisit sä ajatella vähän just, muitakin välillä? No sitä varten just on ajatellut, että varmaan pitää vetää nyt rajat kiinni tässäkin asiassa. No sit raha-asioista ei sovi puhua. Ja ainoa, joka tietää palkkas on puolisosi, jos hänkää. Toisen palkkaa ei ole sopivaa kysyä, eikä varsinkaan kertoa omaansa, jos sitä ei kysytä. Ja kukaan sitä nyt edes kehtaisi kysyä. Mutta oot se hyvä puhumaan raha-asioista? Tai onko se sulle helppoa? En mä sano, että mä oon hyvä, mutta mä oon semmonen, mulla on ollut semmosia vähän kiusallisia keskusteluja. Mulla on ollut hyviä keskusteluja, että molemmat ihmiset on puhunut omasta palkasta. Ja se tuntuu, että se on niinku auttanut siinä tilanteessa, jos vaikka päämääränä on itse saada vaikka enemmän rahaa. Tai että se, semmonen läpinäkyvyys tietyllä. Mä kannatan sitä itse. Joo. Eli kai mä oon sitä enemmän maailman kansalainen kuin suomalainen. Meidän pärjärä. Päälle päin näkyy. Welcome on boarded. Mutta one, two testicles. Testicles, one, two, three. Mutta mä oon ollut niissä kiusallisissa tilanteissa myös, että kun mä oon ajatellut, että tää on tämmönen avoin keskustelu ja sit se toinen ei olekaan halunnut. Ja sit mä oon ollut nimenomaan se, joka kertoo oman palkkansa, vaikka sitä ei edes kysyt. Tossa on ikävä tunnelma. Tosi, joo. Niin mä oon harjoitellut vähän semmoista hienovaraisuutta ehkä sen kanssa. Mutta mä tykkään enemmän semmoista läpinäkyvyydestä. Ei tarvii joo. Silleen, sun ei tarvii laittaa tuohon rintaan lappuun, missä lukee sun palkka. Mutta jossain tietyissä tilanteissa, niin se voi olla ihan hyödyllistä. Joo, se voi itse asiassa olla aika monelle. Koska muuten meitä kusetetaan, ymmärrätkö? Kun just tää, ja sit samaa tuolla, jos tekee tällaisia sosiaalisen median kampanjoita esimerkiksi, niin sielläkin tiedän, että monet saa aivan liian vähän rahaa, koska he ei ole puhunut kenenkään muun kanssa, joka tekee, ja sit he ei niinku tiedä, että mikä se on se. Niin sit, kun hehän sit myös kusee kaikkien niiden muidenkin muroihin. Mä oon ollut kusemassa just tolleen, koska kun mä aloitin festarin juonot aikoinaan, niin ei mulla ollut mitään tietoa. Sitten mulle heitettiin joku summa, ja mä olin, että wow. Että tämä on hienoa. Saa monta kymmentä euroa. Joo, ja sitten joku kollega silleen ohimennen kysyi, että paljon sulle monta maksettiin. Mä sanoin siitä, hän niin kuin suuttui mulle, että mä oon ottanut tommosen vastaan. Että ymmärräksä just, että nyt se laskettaisiin niin kuin kaikkien muiden. Että kun mä tuun ton jälkeen ja pyydän tätä ja tätä, niin mä näytän ihan pelleltä. Joo, oon kuullut monelta tietyistä ihmisistä, että ne suostuu esimerkiksi tekemään tosi pienelle ja sitä varten he sit saattavat myös olla tosi monilla. Ja on myös kuullut tämmöisistä vastarintaliikkeistä, että jotkut on tehnyt niinku isolla porukalla semmoisen sopimuksen. Että me ei lähetä pienellä, että me lähdetään isolla. Tässä on tämä meidän niinku budjetti, tällä me lähdetään kaikki tai sitten ei kukaan mene. Sitten siellä on se yksi vässykkö, joka tietkö vaan korjaa sen kaiken omaan taskuun ja sanoo, että hän voi tehdä tietkö pikkusen pienemmällä nämä kaikki. Kyllä, kyllä. Kyllä mäkin olen monesti miettinyt, että mulla oli semmoinen aika, että mä olin tosi monen festari kesäaikana, niin mistäköhän se johtuu? Siitä, että mä oon niin hyvä vai siitä, että... Siitä, että sä olit niin hyvä. Joo. Joo. Mutta siis tähän raha-asioista puhumiseen, niin tähän on yksi kirjoittamaton sääntö, johon on olemassa poikkeus. Verotiedot. Ai, niinpä se onkin. Totta kai, nehän pitää käydä läpi verokonetta myöten. Joo. Ne käydään tutkimassa. Käyt sä? Harvoin. Siis kyllä me käydään niinku, lähetyksen kannalta, koska sehän on sinä päivänä se kaikista puhutuin puheenaihe. Niin pitää käydä niinku jotain, mutta niistä aika kivasti kyllä nuo lehdet nostaa
hyviä otsikoita, mihin on sitten ne kaikista niin kuin erikoisimmat tai semmoiset, wow, hän tienasi vain näin vähän. Joo, tai sitten, että hän nosti tällaista pankkitiliä. Mutta eikö me enemmän just puhuta niistä, kun joku ei ole tienannut juuri mitään? Mutta sitten elänyt siihen tyyliin, että muka olisi. Joo. Eli kusettanut meitä kaikkia, sehän on pahinta ikinä. Mulla on siis tasan yksi nimi, se on yksi mun sukulainen, kenen mä tiedän, että hänellä on fyrkkaa päällä. Ja mä käyn sen aina vaan ihan huvikseen kattoon ja on silleen, että vittu, missä mun rahat on? Ja ei ole näkynyt ei silti. Ei todellakaan näkynyt mitään rahoja, mutta se on ainoa, minkä mä käyn kattoon. Muuten toi verotietohomma, niin se on kyllä, se on uskomaton päivä mun mielestä. Se on semmoinen, milloin mä oon vähän vihaisempi kuin yleensä. Se on, niin mun mielestä se on jotenkin jännittävä, että miten se on niin kuin kaikille vapaata riistaa. Mm. Kun eihän tuolla näy niin kuin ihmisten palkat tai pankkitiedot tai muutkaan, mutta sitten yhtäkkiä niin verotiedot. Aivan käsittämätöntä. Mutta se just mua siinä harmittaakin, että kun tuntuu, että kaikki saa enemmän kuin minä, niin sen takia mua ärsyttää. Joo. Sitä varten en yleensä tule sinä päivänä töihin ja on kotona. Ootan viikon, että se menee ohi. Ymmärrän. No mutta hei, tästä päästään hyvällä aasinsillalla, tai tosi pienellä ja huteralla aasinsillalla, niin naapurikateuteen. Koska suomalaisethan on ainoita, jotka on valmiita maksamaan satasen, ettei naapuri saa 50. Joo. Tunnistan tuon piirteen. Mä itse asun rivitaloyhtiössä. Joo. Olen asunut myös kerrostalossa. Olen asunut itse asiassa kaikissa mahdollisissa. Mm. On paritalot ja kaikki muut tällaiset. Niin kyllähän sitä on. Ja kyllä meilläkin oli semmoinen. Mä kyllä ymmärrän, että tästä ollaan kateellisia, että mä mun omalle takapihalle teetin puttikriinin esimerkiksi tuossa, että siellä voi puttailla golfia, jos haluaa. Joo. Niin kyllä se naapurin setä siitä aidan yli. Vähän katteli. Oliko sillä kohta jo oma golfkenttä? Hän tuli kyselemään ja hän heitti sitten vielä sen jälkeen sitten, kun tämä puttikriini oli tullut ja mä en ollut häntä vielä tavannut, niin heitti ohimennen postilaatikolla sitten. Aha, sä teit golfkentän tonne. Siis heitti sinun postilaatikolla vai heitti sinne niinku postilaatikon luona? Postilaatikon luona heitti mulle semmoisen pienen pikkukiva, että sä teit golfkentän takapialle. Joo. No joo. Sitten hän rupesi kyselemään paljon se maksoi ja tälleen näin. No niin, hän on ostamassa. Et hän kertonut, mistä ostit? En tietenkään. Hyvä. Missään nimessä kertoo. Joo. Kerroin sen, että kuinka paljon maksoi. Joo. Mä muistin kertoa. Joo. Että oli kallista. Koska oli paljon. Oli paljon ja sulla ei ole varaa siihen. Joo. Jos olisi vaan muutamia satasia, niin sitten et olisi kertonut hänelle. En tietenkään, jos mä saan jonkun alennusdiilin jumalauta. Joo, olisit vaan sanonut, että ei tämä nyt, kyllähän tähän meni muutaman kuukauden palkka, mutta. Ei me mitään köyhiä olla. Joo. Tein yhden, itse asiassa mä sanoin silleen, että mä tein yhden semmoisen pikku brokkiksen tossa, niin mä sain sillä rahoitettu. Tolleen mä. Joo. Mulla on yksi semmoinen projekti vaan, mitä mä hoisin tossa. Joo. Vähän tommosia FBI-juttuja. Joo, oikeesti osarilla ja lainarahoilla, mutta. No mutta projekti, se on sekin. Pääsee puttailemaan. Kun sitä makselee sitten pois. Haluisit sä puttikriini sun takapihalle? No siis en välttämättä. Hmm. Ei mulla ole hirveä tarvetta kyllä sille. Onko sun naapurit sulle kateellisia? Mistä tommos, sä asut kerrostalossa, eikä, jos sen verran saan paljastaa sun yksityiselämästä? Joo. Niin miten siellä näkyy naapurikateus vai näkyykö? Mä en oikeastaan tiedä, että näkyykö siellä. Niin kuin siellä ei samalla tavalla. Kun siellä ollaan neljän seinän sisällä, sulle niin. Pihaa parvekekkaan, että sä välttämättä jaksa miettiä, että mikä on kenenkin parveke ja mitä siellä tapahtuu ja tälleen näin. Niin sä oot siellä niin kun ärsyttävä vaan siellä sun seinien sisällä. No siis kyllä mä oon yrittänyt sitä, että mä oon esimerkiksi, tiedätkö, kaikilta kavereilta, jotka tämmöisiä hienoja laukkuja vaikka ostaa, niin sit mä oon pyytänyt näitä, tiedätkö, pahvibokseja heiltä. Ja sä voit tiedä, joo. Ja sit parhaaseen katseluaikaan, kun se on niinku, meillä on roskakatokset sinne sisäpihalla, mihin on niinku kaikki ikkunat, niin sit parhaaseen katseluaikaan, niin silloin me menen tosi kovaa äänisesti siihen. Me ensin katon, että onko jengillä ikkunat auki. Jos ei ole, niin sä menet hetkeksi takas sisälle. Ja oottelen parempaa hetkeä. Joo. Ja sit menen sinne ja siihen ihan keskelle pihaa, niin siinä alan tiedätkö palottelemaan niitä Louis Vuitton. Joo, näytöstyyli. Joo, tosta mä pidän. Toi on muuta hyvä. Itse asiassa nyt kun sanoit ton, niin mä en tiedä, onko kukaan oikeasti ollut kateellinen, mutta mulla on semmoinen olo, että jos mä oon vaikka ostanut uuden telkkarin tai jonkun ja mä vien sitä pahvia sinne, niin mulla on semmoinen olo, että kaikki varmaan katsoo, että wow. Tuolla on uusi telkkari. Mä haluaisin ainakin ajatella niin. Mä toivon, että se menee niin. Joo, ja siis silloin on valmis käyttämään siihen kierrätykseen tosi paljon aikaa, kun on, meikin just kävin itse asiassa vaihtamassa mun vanhan kahvikoneen, joka oli siis mennyt 1000 säpäleiksi, ei enää toiminut ollenkaan, niin kävin sitten vaihtamassa uuteen. Eli käytännössä siis mulla on nyt se täsmälleen sama, mutta vaan toimivana. Eli ei ole mitään sille, mutta se tuli tietty tosi hienossa laatikossa. Joo, oliko vielä silleen, että oli niin kuin takuuta, että sä sait sen, että sä et oikeasti maksanut siitä uudestaan. Joo. Eli et ei ole todellakaan niin kuin pinkkaa, minkä päällä istua. Mutta sitten se näyttää siltä naapurille, tiedätkö, hieno kiiltävää tehty jostain sustainable
jostain pahvista vielä, tiedätkö, silleen, että tähän on, tiedätkö, tämä on tehty luontoystävällisesti ja muuta, että tiedätte, miten paljon se maksaa. Niin, ja sitten se, että sä oot vielä parempi ihminen, koska sä teet luontoystävällisesti. Niin. Tästä takapihahommasta vielä tuli mieleen, että tämä kyseinen naapuri, niin että mullahan on semmoisia nöyriä hetkiä, milloin mä tunnen kateutta, että kun terassia ruvetaan huoltamaan keväisin. Joo. Ja mä öljyn sitä terassia tai mä harjaan sitä siitepölystä tai muusta pois ja pesen sitä koko ajan ja sitten taas öljyn uudestaan ja niin hänen terassinsa on semmoista komposiittipuuta. Eli sille ei tarvitse tehdä mitään. Eli hän pikkusen vaan näyttää harjan vartta ja sitten hän katsoo siitä aidan yli. Näytätkö vielä, että miten näyttää harjan vartta? Erikoinen harja hänellä. Sitä voi tehdä eri tavalla. Mutta hän pikkusen sillä veivailee ja sitten sen jälkeen hän katsoo siitä aidan yli. Tämähän sulla on öljymishommat menossa. Mä juu, on. No, sehän maksaa luonnollisesti, hänen puunsa maksaa aika, tai puu lainausmerkeissä, niin maksaa aika paljon enemmän kuin mun terassi. No mutta näkee tosta, ketä oikeasti kiinnostaa huoltaan noita. Niin, niin, sen takia mulla on puttikriini sinne, että mä sain vähän niin kuin tasotettua sitä hommaa. Niin, kai sä oot sit aina huutanut sille, kun sä oot öljynyt sitä, että eipä tarvi reenaa niin tänään. Holy one! Niin. No niin. Toi kuulostaa siltä, että teillä on tosi jotenkin semmoinen rakastava naapurisuhde. On. Joo, ihanaa. Suomalaiset on erittäin vaikea ymmärtää sitä, että sisällä oltaisiin kengät jalassa. Niin ei tehdä kotona eikä vieraisillaan. Miksi kukaan käyttäisi kenkiä sisällä? Mä en ole koskaan ymmärtänyt sitä. Sehän on semmoinen, mä ajattelin pitkään, että se on vaan näissä niin kuin TV-sarjoissa se juttu, että siellä kun vaihdetaan kohtauksia ja kuvataan eri paikoissa, ne ei vaan niin kuin jaksa koko ajan ottaa kenkiä pois. Mutta näinhän se ei ole siis. Siellä ihan oikeasti eletään niin. Ja sitten niillä on vielä koko lattia matot. Joo. Eli että oikein se paska pesiytyy sinne. Kyllä. Sitten menee sänkyyn. Ja kyllä. Olen muuten nähnyt myös semmoisia alan elokuvia, missä pidetään kengät jalassa, kun tehdään sitä kaikkein kauneinta. Mutta siinä niillä on niin kiire. Sen mä ymmärrän, että ne ei siinä muista aina ottaa. Niin. Kato, kun se on kallista se kuvaaminen, niin, niin sit jos siihen tarvittaisiin ottaa se yksi, koska muuten tulee kato klaffivirhe. Jep. Kyllä. Joo, jos ensin on kengät jalassa ja sitten yhtäkkiä ei olekaan ja mene on kiihkeä. Ja joku tykkää joistain kengistä, että se on kiva, että semmoista olisi niinku jalassa. Jotkut cowboy bootsit. Mutta mä oon tässäkin koko ajan ollut vähän silleen, että mun tekisi mieleen, että kengät pois. Joo. Mutta mä oon aika kova hikoilemaan mun jaloista. Että jos mä ottaisin tämän pois, niin se olisi niinku top 3 pahat hajut siinä vaiheessa kyllä heittämällä. Niin mä en ole viittinyt. Sitten mä oon vaan ollut tälleen. Joo, sanotaan, että nyt kun kello kuitenkin on jo selkeästi iltapäivän puolella ja itselleni on ollut kengät jalassa koko päivänä tuosta aamu 5 lähtien, niin kyllä tuolla on menoa ja meininkiä tuolla kengän sisällä. Mutta sitten toisaalta me myös kyllä nautin siitä, että esimerkiksi meillä työpaikalla, niin siellähän saa myös käyttää släbäreitä tai jos on jotkut tällaiset työkengät, mutta aika monet kuitenkin käyttää ihan normaaleja kenkiä. Niin. Millä tuleekin töihin. Me kyllä myös jotenkin nautin siitä, koska mun mielestä se on myös vähän vaivalloista, että jos sun pitää niin kuin jatkuvasti ottaa kenkiä pois ja laittaa uudelleen. Joo, se on totta. Se on totta. Mulla ei taida töissä edes olla mitään släbäreitä, mutta jotkut sitäkin. Mä yritin sitä joskus, mutta mä koko ajan unohdin sen. Joo. Ja sitten sandaalit vähän niin kuin oli turhaan siellä. Ne oli vaan semmoinen fleksaus jossain nurkassa, että onpas hienot Taddun sandaalit Joonaksen, mutta Joonas ei ikinä laita niitä jalkaan, kun ei muista. Niin, sit kun ne ei olisi ollut hirveän hienot, niin sit se oli niin kuin... Niin se kaatui vähän siihen. Niin. Joo, omaan mahdottomuutensa toi. Mutta en voisi ikinä ymmärtää. Mä saatan silleen tehdä, että jos mulla on hirveä kiire, niin mä saatan kengät jalassa käydä keittiöstä, että sä hakee nenälinoja. Tai... Ja sitten lähtee äkkiä ulos. Se on niinku maksimi, mutta en tykkää yhtään siitä, että ollaan kengät jalassa. Ja ei kotona kyllä hengailla kengät jalassa. Ei todellakaan. Ja sittenhän on niitä ihmisiä, jotka tulee toisten luokse ja tekee ton saman. Eli kun ollaan lähössä ja sitten on silleen, että hei, mä käyn vielä nopea vessa, sitten menee kengät jalassa. Niin kuin mun kotona joku menee. Siitä pitää aina kysyä, onko ok, että menen kengät jalassa. Joo, mä vähän niinku, mä teen sen silleen näytöstuuliin, että mä otan jo vähän niinku pois. Silleen, niinku, onpa tää vaivalloista. Ja sitten toinen sanoo mulle, että hei, voit mennä kengät. Kiitos. Ja sitten on itse kanssa tehnyt sitä, että ottanut toisen kengän pois ja sitten hyppinyt yhdelle jalalla sinne. Niin. Joo, tai sitten just niinku kontannut. Ja... Joo. Joo, sitäkin välillä. Tehnyt kaikkea erikoista. Joo. On tullut tehtyä. Mutta ei kenkiä sisällä, ei missään nimessä. Joo, hyvä. Eli kyllä mä sanoisin, että jos nämä kaikki nyt laitetaan yhteen, niin kyllä se enemmän suomalainen oot kuin maailman kansalainen. Mä tein sen DNA-heritage-testin tai sen. Joo. Ootko sä tehnyt sitä? En ole tehnyt. Joo. Se on siis niille, jotka ei tiedä, niin... Sun DNAta testat ja katsotaan, että mistä sä oot kotoisin. Joo. Ja mä olin aivan innoissani, niin 99% suomalainen. Mut mistä se prosentti? No se on tää... Inuitti. Se on tää inuitti, mikä meillä vaikka vissiin suomalaisilla on yllättävän usein kaiketi. Tylsää. Niin. Mun mielestä Ridanpää Jussi juontoparisi heräämästä myös. Niin. Joo.
Niin tota, hän oli myös muistaakseni joskus inuitti ja me oltiin siitä niin kauan aikaa, että me ei vielä tiedetty tästä hommasta. Ja me sitä fiilisteltiin, että vau, wow, aika eksoottista. Mutta sen jälkeen mä oon kuullut, että joka toinen on niinku inuitti. Meikin on kuullut, että hirveän niin. Monet on. Joo, meissä kai on vähän inuittia. Jokaisessa meissä on. Pieni pala inuittia siellä. Pieni inuitti tuolla sisällä. Mutta mä olin 99% suomalainen, se oli tosi tylsä. Tosi tylsä. Me vähän haluaisin... Se niin kuin kiehtoo, koska meikin tiedän, että meillä asuu sukua paljon ulkomailla ja me ei niin kuin tiedä, että mistä kaikkialta sieltä noi juuret tulee. Niin mulla on niin kuin vähän semmoinen kutina, että siellä saattaisi olla jotain muutakin kuin pelkästään suomalaista. Mutta sitten jos se tuleekin takaisin, sille, olet 100% suomalainen, että ei edes sitä pientä palaa inuiittia. Ja sitten niin kuin Savosta. Niin sekin vielä. Niin, mitä jos se on sille 50% suomalainen ja 50% savolainen? Niin, mieti sitä. Vähän pikkusen Turkuun vielä sinne pari prossaa, niin siinähän sitä sitten ollaan. Niin ei, kun siinä ei ole hirveän hyvät kortit sitten taas jaettu tälle rajat elämälle. Kiinni. Joo, no välittömästi. Mustalista podcast on yhteistyössä Elisan kanssa. Elisalta saa todella joustavat maksuvaihtoehdot ja maksuaikaa jopa 36 kuukautta. Siellä riehuu nyt myös Allegaattori, eli tsekkaa elisa.fi. Sieltä löytyy haukatut hinnat. Musta lista. No sitten olisi musta lista. Tämä lista on helppo, vai onko? En tiedä. Pitäisikö nämä seuraavat asiat bännätä? Aha, tuleeko tästä tämä podcastin nimikin? Joo, täällä on aina tämmöinen musta lista. Ai, hei, kiva. Kato, tässä on jotain järkeä tässä hommassa. Tätä varten kato, kannattaa tulla tänne. Joo, no niin. Joo. Siis oikeastihan toi podcastin nimi ei varsinaisesti niinku kerro tästä. No kun ei periaatteessa. Mä, niin, sit, mä mietin jossain vaiheessa, onko se silleen, että ne kaikki ihmiset, jotka tänne tulee, niin ne on niin kuin mustalla listalla? No käytännössä ainakin sen jälkeen, kun ne on ollut täällä. Joo. Niin sitten on. Joo. No mutta edessäsi kulkeva tuijottaa puhelinta ja kävelee siksi hitaasti. Joku pysähtyy oviaukon tai portaiden eteen ja muut joutuvat väistämään. Tiedätkö, minkälaisen reaktion se aiheuttaa ihmisissä? Semmosta huohottamista. Menetkö nyt? Semmoista ja pientä, helvetin pahaa katsetta. Joo, semmoista pientä kevyttä niin kuin ahdistelua. Joo. Niin onko kysymys siis se, että pitäisikö tämä kieltää? Joo. Mun mielestä ei. Mä oon aika itse semmoinen vähän lorvia tyyppi. Aa, joo. No sut pitäis bännätä. Joo, mä oon vähän semmoinen. Mä lorvin, mä jään oviaukkoihin. Mä oon semmoinen ovipeelo. Ei! Mä jään pyörimään ja ihmettelemään. Ja... Me on jotenkin, musta tuntuu, niin kuin me ollaan tultu tosi hyvin toimeen. Mm. Mutta tämä nyt jotenkin romuttaa tämän kaiken, koska mehän en pysty sietämään näitä ihmisiä. Sä oot aika nopea liikkeessä. Joo. Joo. Me haluan, että asiat etenee ja mun mielestä niin kuin pahinta kaikista, vaikka se ei ole laitonta, kävelijähän saa kävellä pyörätiellä. Sitä ei ole valitettavasti laissa kielletty. Joo. Monet siinä kävelee ja vielä silleen niin kuin hortoilee. Että se ei ole mitään semmoista, että aah, no, et vähän käyn tossa. Ja hän ei siis ikinä kato mihinkään. Musta tuntuu, että niillä on joku, niinku, ne ei voi hyvin itsensä kanssa ja niillä on pahoja ajatuksia. Ei, koska et se, et muuten, tiedätkö, hakeudu siihen pyörätielle, koska siellä menee semmoisia kumiluoteja, että ei ole ennen nähty. Niin sä haluut vaan, että sulle tapahtuu jotain. Niin. Sen takia ne menee sinne. Niin, musta tuntuu siltä. Se on itsetuhosta. Niin sit kun sä ajat, sulla on kiire tai sulla on, tiedätkö, hyvä vauhti päällä. Ja sit joku hortoilee siinä pyörätiellä. Ja sit sun pitää niinku, se soitat kelloa, se ei kuule, koska se tekee jotain asiaa X. Joo, ja musiikkikuulokkeet, joo. Joo, ja sit sä oot niinku ihan siinä vieressä ja sä pysähdyt siihen. Katot sitä ihmistä näin. Sitten vielä niinku, mitä? Joo, ja sit vielä pahaa öökaa perään. Siis me on oikeasti se ihminen, joka on niinku, kattoo vielä perään silleen, että nyt vittu. Joo. Anna olla viimeinen kerta, kun olet siinä. Onko se vaan pyörällä, kun pääst nopeasti karkuun? Vai vedät sä sen myös tämmöisissä niinku hitaimmissa tilanteissa, jos joku ovipeilo olee tai... Onko se sulle paha, jos liukuportaissa ollaankin siellä vasemmalla puolella? On se vähän paha. Mulla on siis peruskäytöstavat kyllä, jos mä otan vähän alle sitä, että en mä niinku tarkoitukseni jää, mutta mun kävelyvauhti on yllättävän hidas esimerkiksi. Et jos me käveltäisiin, niin me käveltäisiin varmaan enemmän kuin jonossa kuin niinku vierekkäin. Eikö myös tuntuu, että me käveltäisiin ihan eri reittiä? Ai, niin, me ei käveltäisiin itse asiassa ollenkaan niinku, yhdessä. Eri kaupungissa jopa. Koska siis mehän en pysty sietämään sellaista hitaasti kävelyä. Joo. Mulla on aina lähtökohta, että kun kävellään, niin silloin kävellään. Joo, eli hiihdetään. Joo. Ja se on ärsyttävintä sit, kun sä oot jonkun kaverin kanssa kävelemässä, joka kävelee hitaasti. Ja sit, kun sä yrität vähän niin kuin viedä sitä tehdä nopeammaksi. Joo, sehän pitää sopeuttaa niin kuin semmoisen ihmisen kanssa, kenen kanssa sä yleensä kävele. Niin se on vähän semmoinen kiusallinen hetki, kun sä rupeat sen kanssa sopeuttaa sitä, että mikä tää meidän vauhti on. Joo. Mikä tää juttu tässä niin kuin, että mitä vauhtia me kävellään. Ja, joo. Mä pyrin yleensä asettamaan dominanssini sillä, että helvetin hitaasti.
Ja sitten jos sä kävelet kovempaa, niin sitten sä oot edellä. Sitten se on ärsyttävä, kun sitten sä oot niinku 2 metriä sen eessä. Ja sä vaan mietit, että miten tuolla ei jalka nouse tuon sä kovempaa. Yhteinen tuttavamme Paula Rintakanto, paukki. Kävelee hitaasti. Ai paukki vai? Paukki kävelee hitaasti. Paukki kävelee sulle hitaasti. Kyllä. Okei, koska paukki kävelee mulle taas silleen. Okei, nyt me ollaan vähän ääripäässä. Okei, siis sä kävelet ihan todella paukki hitaasti. Paukki kävelee niin kuin 4 metriä mun edellä. Ja sit mä löntystän siellä perässä. Mä yritän aina väliin sanoa silleen, että hei, tää on muuten aivan perseestä yrittää puhua sulle, kun mä joudun huutaa. Niin kuin toiselle puolelle kauppakeskusta esimerkiksi. Ja sit sä vedät siitä vielä yli. Siis me ollaan kerran käyty Paukin kanssa ihan niinku kävelylenkillä. Ja se jäi sit viimeiseksi, koska miehän en pysty niinku yhtään semmoisen. Varsinkin silloin, kun lähdetään kävelemään. No se on asia erikseen niin kyllä. Mutta kun mulle kaikki on sitä, että lähdetään kävelemään. Niin, okei. Okay, että aina on jotenkin, mä niinku haluun, että se tiedätkö, askel pitenee tai elämä lyhenee. Joo. Ja tuosta pyöräilystä vielä. Siis yksi aamu sain todistaa tällaista kaunista hetkeä, kun edelläni oli toinen pyöräilijä, mikä oli erikoista siihen aikaan aamusta. Ja sit sieltä yhtäkkiä tulee niinku auto sille, että se ei kato yhtään, että mistä, että sieltä on tulossa 2 pyöräilijää. Ja sä fiilistelit, että nyt se vetää päälle. Ja sä... En fiilistellyt. Mutta sit se joutui tekemään aikamoisen niinku korjausliikkeen ja sit ajamaan sen auton sieltä takaa. Niin siis se sylkäsi siihen auton päälle. Suutuspäissä. Hänellä meni tunteisiin ihan totaalisesti. Suutuspäissä on sylkäs. Mutta mä myös ymmärrän sen, että koska siitä tulee myös semmoinen niinku pieni kauhu. Mulki on ollut tosi monta kertaa näitä läheltä piti tilanteita ja vielä semmoisia, että tietää, että itsellä on etuajo-oikeus, mutta kaikki autoilijat niin ei vaan huomaa pyöräilijöitä, koska ne on vähän pienempiä ja menee siellä jossain. Joo, ja autoilijan mielestä te pyöräilijät olette pellejä. Niin, sekin vielä. Ehkä jopa vitun kusipäitä. Ehkä, tai vitun pellejä. Niin. Joku näistä 3. Niin kyllä se huomaa, että koska sitten tulee myös semmoinen niin kuin pieni sydämen tykytys, kun tajuaa, että okei, että me tiedän, että me olisin hävinnyt ton, ja vaikka toi olisi ollut ton vika, niin se ei hirveästi lämmitä siinä vaiheessa, kun sä oot koko vartalo kipsissä sairaalassa tai mullan alla. Niin, sitten kaiken ton ajatuksen käy läpi ja sitten... Niin. Pikku klimppi siihen. Joo, mutta jotenkin siis me niinku nautin siitä. Olisiko se heittänyt vielä pikku kesot sit siihen perään? Finkku siinä vielä, joo. Ai. Sillä meni niinku ihan todella tunteisiin. Joo. Ja sit siinä vaiheessa, kun se porssasta se Jussi Ridanpää olisi noussut ja kysynyt, että anteeksi, mitä sä näytit mulle? Niin sit oltaisikin poljettu aika kova. Mutta Jussihan ei olisi katsottaa junnut tosta tilanteesta mitään. Norsunluutornistaan, isosta porssastaan. Joo, ei se kato, ei se hiffaa tuommoista luukuttaa niin kovaa jotain räppiä. Mitä se kuuntelee? En meitä ysääriä varmaan. Joo, vähän kaikki. Veikkaisin. No miten sitten, kun joku ajaa alinopeutta ohituskaistalla? Vitsien kevät. Se toinen ihminen, me ollaan käytetty monta kertaa. Nyt meni. Toinen ihminen ei jumalauta määritä sitä, että pääsenkö mä ajoissa paikasta A paikkaan B. Et jos mä oon vaikka menossa duuniin ja sä ajat siinä vasemmanpuoleisella kaistalla hitaasti, niin vittu, sähän et määritä sitä, että onko mä ajoissa töissä. Ihan vaan sen takia, että sä oot kyrpä, ihmiskyrpä, joka ajaa siinä. Se ei ole hänen tehtävä. Minä määritän itse sen, että lähdekö mä aikaisin, ajaks mä vähän ylinopeutta, mitä mä teen. Mutta toinen ihminen ei tule siihen estämään sitä, että pääseks mä ajoissa vaikka töihin. Kukaan ei määritä sun puolesta, että otat siihen ylinopeussakot niin, vai et. Just, se on sun oma päätös. Nimenomaan, niin. Tai aiheutanko mä vaaratilanteita liikenteessä. Niin. Ajanko humalassa? Ei sitä kukaan muu määritä, kun minä määritän sen itse. Antakaa minun tehdä päätös itse. Niin. Mutta se on pahinta. Se pitäisi kieltää. Se on aivan hirveää käytöstä, itsekästä. Jos siellä on joku, kuunteleeko jengi tätä? Ei tätä siis juuri kukaan kuuntele. Tätä ainakaan enää tässä vaiheessa. Joo, siinä vaiheessa, kun ne katsoo, että vieraana Joonas Puoralla, niin on se, että kuka? Ja sen jälkeen ei enää kuunnellut. Ja sitten seuraava, aina samat naamat. Niin. Mutta jos siellä on joku semmoinen kuulolla, joka tekee tätä, niin... Älä tee enää, koska se on pahinta. Se on pahinta. Mähän on siis, vaikka mä oon aika rauhallinen vielä liikenteessä, mutta se on se, mikä niinku nostaa mun ihokarvat pystyyn. Mä teen just sitä, että mä näyttäydyn sit sieltä vasemmalta sinne hänen peileihinsä silleen, että mä oon muuten täällä. Vaitovee. Joskus tosi aggressiivisuus päissäni, mä oon myös vetänyt vilkun päälle vasemmalle ja mennyt ihan sinne. Silloin mä oon ollut aika paljon myöhässä jo. Siis itse on myös joskus tehnyt, jos on ollut mahdollista, niin ajanut oikealta ohi. Tietysti se pitää tehdä, joo. Ja sit pitää katsoa. Koko se aika, kun sä menet siitä ohi, niin sä katot. Ja sit pyytää avaamaan ikkuna ja sit avaa omaa ja huutaa, että tää ei oo mikään vitun luontopolku! Joo. Ja vitun kusipää, ajat tien sivuun. Mä revin sun pää irti juuri. Saatana typerä kommunistiruma. Niin. Tai jotain. Kommunistiruma? Mitä? No mikä yhdistelmä. Kuka se oli? Joo. Haloo? Joo, en oo kyllä tommoista. Törkeet.
Mutta joo, se pitäisi kieltää ehdottomasti. Se mustalle listalle, jos jotain. Laitetaan bänniin täältä. Kepikallion lisäksi. Kepikalliokin pitää bännetä. Onko sulla tähän jotain perusteita? Ei, mä vaan kuuntelin sen teidän, se oli niinku referenssi tälle. Joo, okei. Okay. Ei mitään pahaa, mutta siis mustalla listalla se on. Joo. No, aina samat naamat. Samat naamat, hei. Se on kyllä totta. Onko enää mitään paikkaa, missä kepikallio ei ole ollut? Se vetää matkailuohjelmiinkin paremmin kuin Mad Ventures, niin siinä sitä nyt taas ollaan sitten. Oletko kattonut Ylestä sen? Oh, just Ylestä. Ylestä, joo. Olen Areenasta sitä kattonut, niin siinä on mies, joka niinku osaa kaikkea. Sen lisäksi hän pelaa myös, mä oon pelannut häntä vastaan jalkapalloa, joo. Niin hän tekee siellä maaleja. Totta kai tekee. Hän on pelannut koripalloa, hän skeittaa. Mm. No just tää, kun mä sanoin, että hänestä pystyy vetämään hirveän litan. Niin. Hänestä voi vetää hirveän litanen ja sit mä oon täällä monitaiturina tällä nimikkeellä. Kukahan tässä on monitaiturina ja kuka ei. Mut joo. No en sanonut Kepikalliosta sitä. Niin. Totta. Mm. No, miten sitten, kun tervehdit kohteliaasti jotakuta, mutta hän ei tervehdi takaisin? Se on siis paha. Se on paha. Mä mietin, että mitä mä niin kuin, ei tää nyt ole edes mikään kulissien takaa paljastus. Meillähän töissä välillä semmoista, oletko niin huomannut? Mm. Ja tiettyjen ihmisten kanssa. Tai ainakin niin, oli. Niin oli. Niin mä jossain vaiheessa mä vaan luovutin. Joo. Et mä niin kuin vajosin itse sille samalle tasolle. Ja sit mä en yhtäkkiä enää moikkaa. Ja itse asiassa, kun mä aloitin meillä töissä, niin mä moikkasin aina, moi, huomenta. Mut nykyään mä oon vaan tälleen. Semmoinen äänetön moikkaus. Pieni hönkäsy ja sitten semmoinen, tai niin, joo, vähän vedän sisään ilmaa ja sitten nyökkä. Se on syönyt musta ilon. Se meidän työpaikka. Se on monesta. Se on paha. Joo. Se on kyllä oikeasti tosi paha. Ja mä saatan jopa ihmisille tehdä niin meidän työpaikan ulkopuolella. Siellä mä oon yleensä henkisesti kuollut, mutta sitten työpaikan ulkopuolella, niin siellä mä saatan olla sanoa niin kauan moi, kunnes sanotaan takas moi. Ja mä teen sitä myös naapurin lapsille. Joo. Että jos sä oot 4-vuotias, niin sä osaat kyllä moikata, kun sua moikataan. Sitten mä pysähdyn siihen. No, moi. Jere, moi. Moi. Ja sit kun hän tajuu, että hän ei pääse musta eroon ilman, että hän sanoo moi, niin sit hän moikkaas. Mä oot hyvä. Toi on myös ihana tapa, koska sit se myös opettaa näille lapsille, vaikka he eivät ole sinun omiansa, mutta että heistäkin tulisi kunnon kansalaisia. Että naapurin sedät on ikäviä. Niin. Aina joutuu itkemään, kun heidät tapaa. Ja oppii pelkäämään naapurin sedät. Sano moi, tai sä itket ja sanot moi. Joo, just näin. Mutta siis mä oon kyllä sitä mieltä, että ei näitä tarvii bännätä, mutta nämä tarvii laittaa kaikki liuskaan. Niin. Että ei näille ole paikkaa hyvässä maailmassa. Joo, se on ihan totta. Kyllä mä laitan noin liuskaa ehdottomasti. Ja siis me on ottanut enemmän sellaisen niin kuin passiivis-aggressiivisen lähestymistavan näihin ihmisiin. Kiva, kun nostit tuon meidän työpaikan, koska sielläkin on tehnyt sitä. Sitten kun tietää, että siellä on ehkä ollut se yksi tyyppi, joka ei välttämättä toivottele ihan niin iloisesti huomenta, vaan saattaa katsoa jalkoihinsa ja mennä ohi. Niin sitten kuitenkin joka kerta. Silleen oikein iloisesti, tiedätkö? Niin, huomenta. Sä et luovuta. Vähän murruin. Kovaa ääneen. Mä murruin sen paineen alla ja luhistuin. Ymmärrän. Ja vajosin samalle tasolle. Mutta mä arvostan kyllä että se vedetään niinku loppuun asti se. Mutta se tuntuu myös niinku tosi perseeltä. Joo. Niin varmasti, tuleehan siinä arvoton olo. Niin. Että mulla ei ole sitä arvoa, että mua voi katsoa ja mua voi moikata. Niin kyllä niin. Se on paha. Se on paha. Jep, täällä me kuitenkin niinku joka päivä törmätään ja... Niin, sen takia se on nykyään vaan... Toi on hirveä, että meidän pitää saada Joonas Vuorelan moi takas. Ei se enää tule samalla tavalla. Sinun pitää alkaa tekemään samalla tavalla kuin naapurin lapsille. Niin tuolla. No mutta joo, mutta siis samalla myös toi niin se on myös aika cool. Mutta sitten mitä mieltä sä oot siitä, että kun jos, sanotaan vaikka, että kun me on aamussa töissä, niin sitten kun kaikki valuu aamutyöläiset sinne niinku 6 aikaan. Mutta sitten kun ihmiset menee, joku saattaa tulla vaan muutama minuuttia ennen kuin lähetys alkaa ja sitten painellaan niinku suoraan sinne koppiin ja siinä ei sitten niinku, törmätä enää toisiimme, koska kaikki on jo sulkeutunut sinne miettimään, että mistä tänään ja puhutaan. Ja aamu on muutenkin raakaa aikaa. Se ihmiset on erilaisia aamuihmisiä. Se on, mutta silti mun mielestä me tehdään sitä... Käytöstavat, se on ihan sama, että miten aikainen aamu, niin se ei kuitenkaan keltään ota niin paljon, että jos sä sanot hei, huomenta. Tai edes. Niin, tai jollain tavalla niin kuin huomioit sen toisen ihmisen. Mutta jos sulle ei tuu sinne niin kuin aamun aikana missään vaiheessa, jos te käytte aina vaikka eri aikaa hakemassa kahvia tai vessassa tai poistutte siitä omasta kopistanne ja teette sen vaikka 4 aikana ollenkaan kohtaa. Ja sit kun te kohtaatte sen jälkeen, kun molemmilla on nämä lähetykset paketissa, te olette ollut siellä niin kuin 4-5 tuntia samaan aikaan paikalla, mutta sitten ekan kerran kohtaatte. Niin onko siinä vaiheessa vielä niinku, tuleeko siihen vähän semmoinen outo, että moi? Tulee. Mä tiedän ton tunteen.
Mulla ei ole samalla tavalla keskipäivässä sitä niin kuin juonan sun jälkeen keskipäivä, jos samalla tavalla. Mä tein myös aamua aikoinaan. Niin kyllä, se oli vähän semmoinen, että periaatteessa riittäisikö sittenkin se yksi moikkaus per viikko. Niin. Että jos me nähdään silloin maanantaina, niin tarviiks meidän sitten, jos me ollaan vähän niin kuin samassa tilassa kuitenkin tämä koko ajan. Niin, että sitten perjantaina voi toivottaa hyvät viikonloput niin. Heti perään. Niin, että se on niin kuin silleen. Ja sitten maanantaina taas se kevyt. Mutta mulla kävi, mitä sä oot tämmöisestä, hei? Onko sulla tämmöisiä sitten moikkailututtuja? Mulla kävi itse asiassa just viikonloppuna näin, että mä näin yhden tyypin ABC:llä matkalla Mikkeliin. Joo. Ja se kaveri, niin kauan kuin mä muistan, se on asunut mun lähellä. Ja sit mä näen sen tommos random paikassa vielä. Ja sit kun hän on asunut mun lähellä, niin me ollaan kävelytetty koiraa. Mä oon asunut Martinlaaksossa, hän on asunut siellä jostain syystä silloin. Joo. Sit kun nykyään mä asun Vantaanlaaksossa, niin hän asuu sielläkin, tulee koiran kanssa vastaan. Ja sitten mä oon saanut sivukautta kuulla tässä meidän elämän varrella, että meillä on itse asiassa yhteisiä tuttuja, mutta me ei hänen kanssa olla niinku ikinä. Me ajattelin, että yhteisiä lapsia. Ei. Kun yhteisen tutun kautta. Joo, niin hän me ei olla ikinä moikattu. Me aina vaan silleen niin kuin katsotaan. Ja me selkeästi tiedostetaan, niinku, mutta eikä ole mitään semmoista kahden niin kuin alfa-uroksen välistä, tiedät sä, että minä en moikkaa. Niin, että se on vaan semmoinen, niin kuin, että me vaan katsotaan. Ja, niin, nyt sitten, kun me nähtiin siellä tosi oudossa paikassa, niin meidän molempia, me oltiin vessaan. Mentiin samaan aikaan, me pesee käsiä vierekkäin. Se oli hirveä tilanne. Kun me katsottiin sitten... Siinä et voi vaan... Niin, molemmat katso, sit käänsi pois ja sitten tajus, että hetkinen, oliks toi se? Ja katso uudestaan molemmat ja sit taas käänsi säkkiä pois. Sitten mä otin sen askeleen vielä, että mä kolmannen kerran katoin ja mä ajattelin, että nyt jos se kattoo tosta, niin mä nyökkään. Joo. Semmoisen pienen nyökkäyksen, mutta se ei kattonut enää. Eli meillä on tämmöinen tosikin... Nyt seuraan kerran, kun me kävelytään koiraa taas, niin on niinku vielä oudompaa. Otat sä sen askeleen, että sä teet jostain sun moikkaustutun vai annat se vaan jumalalta olla ja painat sen moikkauksen alas ja unohdat sen. Toi on vaikea, koska mihin se menee se moikkaus? Et aletaanko sitten vaihtamaan kuulumisia? Niin no hei, mitä halus. Sä oot tehnyt? Ja... Niin. Niin sitten tavallaan, että jos on niinku tosi pitkä aika. Mutta silti jotenkin mun mielestä niinku se, kyllä siitä pitäisi se laastari repäästä. Ja tiedätkö, ihan vaan silleen, että jos on vaikka tämmöinen tilanne. Mä toimin nyt selkeästi sun tällaisena niinku henkilökohtaisena neuvonantajana. Silleen, että seuraavan kerran, kun ootte kävelyttämässä koiria ja silleen, että te olette niinku, tiedätkö, semmoisella pienellä etäisyydellä toisistanne ja sitten katsot tosi tarkasti, että mihin hän on menossa, niin tiedät, että oot menossa eri suuntaan. Niin sitten kun te olette semmoisella niinku sopivalla etäisyydellä, että siinä ei ole niinku vielä kivaa puhua, niin heitä, tiedätkö, kättä pystyy ja sanotaan moi. Lapa, niin semmoinen. Niin. Niin sitten katsot, että myös suojaat itse siltä, että se keskustelu ei jatku siitä eteenpäin. Joo, toi sopiva etäisyys on hyvä, koska tuossa on se vaara, kun itsekin kävelytän koiraa ja hänet, ne koirat alkaa sitten keskenään. Niin kun... Ei ole tulos, ei voi tulla moikkaamaan tätä, niin, tämä on raivotautinen. Joo, kuonokoppa ja kaikki. Täällä on vesikauha. Joo, hänen koira käyttäytyy ihan täydellisesti aina ja mun koira aina yrittää jotain vähän ulista sille. Niin sekin tekee siitä tosi outo, mutta toi on hyvä, ehkä silleen vähän kauempaa jotain joo. Ehkä mä lähden tuolla. Todennäköisesti mä näen sen seuraan kerran, mä käännyn vaan pois. No aika varmasti joo. Mutta on vaihtoehto. Se on vaihtoehto. Hyvä tiedostaa, että semmoinen on olemassa. No miten sitten joku haluaisi selvästi sun ohi käytävällä tai kaupan hyllyllä, mutta ei saa suutaa auki pyytääkseen tilaa? Mä olin tulossa tähän silloin aikaisemmin tässä niin kuin löntystelyyn, kun mä myönsin olevani vähän semmoinen lorvia, hidas kävelijä ja muuta. Ja välillä jään ovipeilollekin vahingossa, en tarkoituksella. Niin mä kyllä arvostaisin sitä ihan hirveästi, että jos sanotaan, että sori. Ja sitten ehkä snarikosketus. Muhun saa myös tuommoista tilaa. Ihan vähän olkapäähän vaikka. Mutta toi on vähän vaikeet, koska sitten ei ikinä tiedä, että kelle se on tosi paha. Se on totta. Se on totta. Ja se on vähän silleen, että ehkä jossain ruuhkaisessa yökerhossa, niin se on ihan ok, kun kaikki muutenkin läppii siellä toisiansa. Niin. Mutta sitten ehkä jossain kaupassa kello 8.30 aamulla. Ja pidät sitten huolen, että se on olkapää, mihin kosket, eikä mikään muu. Joo. No, okei. Sano vaan. Ei, kun tuli siis mieleen vaan semmoinen, tämäkin oli semmoinen ohitustilanne. Mä olin R-kioskilla aikoinaan töissä. Joo. Ja mä olin semmoinen niin kuin nuori hirvas 18-19. Ja sitten siellä oli semmoinen eläkeikää lähestyvä rouvashenkilö aina siivoilemassa välillä. Ja sä oot nähnyt R-kioskit, siellä tiskin takana monella R-kioskilla on tosi ahdasta. Joo. Sehän on semmoinen, että siinä mahtui niin kuin yksi ihminen peräkkäin, et ei, niin kuin, ei edes kahta. Ja hän siivosi sitten sieltä tiskin takaa ja mun piti mennä sitten, mä olin just jonkun kassatoimenpiteen hoitanut ja sitten piti mennä jotain pornolehtiä järjestelemään jonnekin ylähyllyyn tai jotain. Mä menin hänen ohi silleen, että sori, siitä edestä. Et vedin vatsan sisään ja niin jumalauta se 69V mummoni puristi mua perseestä. Oikeesti? Joo.
Mitä? Joo. Ja sitten kun mä käännyin katsomaan näin, niin iski vielä silmää päälle. Se ajatteli vaan, että nyt on taivaan lahja, että kiitos. Joo. Sinne ylös. Et nythän pääsee. Joo. Joo. Minä pyysin ja sinä toimitit. Joo. Sitten mä menin työpäivän jälkeen kotiin semmoisen, niin kun tiedät, sä halasi omia polvia ja keikkuin siellä suihkussa vähän aikaa. Kylmä suihku. Mietit, niin, mitä tässä, niin itkin ja meikit. Joo. Valu ja muuta. En mä oikein, se oli tosi outo tilanne. Kuuntelitko Adelea? Siihen aikaan Adele ei tainnut tehdä vielä musiikkia. Okay. Siitä on yllättävän kauan aikaa. Joo. Mutta se oli omituinen tilanne. Et siinä kohtaa mä tein niinku kaiken oikein. Mä sanoin chori, mä verin vatsan sisään, lähdin sivuttaa semmoiselle, tiedät sä, kylkimyyryllä siitä. Cha-cha-challa. Niin, vähän semmoinen cha-cha-chaa tyyppinen. Ja sitten hän puristi perseestä. Oliko semmoinen rapu puristus vai? Se taisi olla vaan toisesta kankusta, mutta siis yhden käden rapu. Yhden käden rapu. Mutta oliko siis vaan niinku etusormi peukalo? Mun mielestä oli vaan. Se oli vaan semmoinen. Ja sitten tiedät sä, se oli semmoinen puristus, että kun on olemassa puristuksia, Että sulla tuli itsellä semmoinen olo, että mun perse varmaan tuntui hyvältä tuossa puristuksessa. Että se on niinku semmoinen jämäkkä puristus semmoinen, mutta se oli semmoinen, että mulla oli ihan semmoinen niinku, että se en mä ollut yhtään valmis. Ei mun perse ollut valmis, mä en ollut valmis siihen. Joo. Oliko se vähän semmoinen kuin semmoisella grillipihdeillä yrittäisi ottaa makkaraa grillistä? Vähän semmoinen. Musta tuntui, että hänkään ei niinku ihan hirveästi, varmaan petty. Joo. Mä itse asiassa haluankin lähettää tässä terveestä hänelle, jos hänessä vielä henkipihisee, että pahoittelut. Tuu puristaa uudestaan. Nyt mulla on varmasti, mä oon valmiimpi siihen. Mä jännitän. Tätäks varten sä oot treenannut niin paljon? Joo. Se on tämmönen pieni trauma. Nyt tää kaikki käy järkeen. Joo. Mutta noi liuskaan siis, tai mustalle, mihin me nyt ollaankaan heittämässä. Me voidaan laittaa ne johonkin alimpaan helvettiin. Mustaan liuskaan. Joo, mustaan liuskaan. Joo. Siinä on uusi podcasti. Joo. Sinne. Tervetuloa. Joo. Mustan liuskan pariin. Se onkin Joonas Vuoralan podcast. Musta liuska. Kilpaileva. Niin. Oh my. Mut sinne vaan. No miten sitten oot lentokentällä odottamassa laukkujesi saapumista, mutta et näe sitä omaa laukkuasi, koska väki on kerääntynyt aivan siihen hihnan vierelle. Mm, joo, mutta tonhan totta kai ymmärtää, kun se oma laukku halutaan sieltä ensimmäisenä. Vaikka se ei tuliskaan ensimmäisenä, niin sä silti haluat sen laukun sieltä ensimmäisenä. Totta kai se haluat, kun sä haluat helvettiä sieltä. Niin sitten sä seisoskelet siinä tosi lähellä ja kaikkien muiden laukut tulee ekana paitsi sinun. Mm. Niin siinä sä nyt sitten oot muiden edessä. Odottamasta omaa laukkua, vaikka sun laukku ei ikinä tuu. Siis perseestä on tommonen käytös. Tosi perseestä. Eikö on. En pidä yhtään siitä. Onko sun laukku muuten ikinä tullut ekana? Ei. Tiedät sä yhtään ihmistä, kenen laukku on tullut ekana? No siis oon me aina nähnyt sen, että joku on sen ensimmäisen laukun sieltä käynyt hakemassa, mutta ei se ikinä kukaan tuttu ole. Niin. Joo. Mä oon alkanut epäillä, että semmoista ei ole semmoista tapahtumaa, koska se on aina joku tuntematon ihminen, kenen laukku tulee ensimmäisenä. Se on siis ammatti. Laukuttelija. Juuri näin. Joo. Juuri näin. Luodaan mielikuva, että jollekin se varmaan joskus tulee ekana, mutta oikeasti se ei tule kellekään ekana. Mutta onko toi sitten vaan semmoinen, että ei haluta tavallaan kellekään niinku liian pahaa mieltä tai liian hyvää mieltä, että kun sit se ei ole niinku kenenkään tuttu tai läheinen, joka siellä on, tai siis ei ainakaan niinku siinä paikalla olevien. Se voi olla. Se voi olla, että meidät halutaan taas tämän niinku nykyisen uuden hallituksen tapa vaan alistaa meitä harmaaseen massaan. No aika perus. Mutta siellähän se nyt oot jo muutenkin. Niin, aina samat naamat. Mm. Perkele. No miten sitten lapsi itkee tai koira haukkuu julkisella paikalla ja joku muljauttaa silmiään tai kommentoi asiaa vihaisesti? Mitä sä ajattelet tommosesta? Niin jos lapsi itkee. Tossakin on semmosia eroja, että jos lapsi on tullut pahan mieli ja se itkee. Mutta sitten silloin taas niinku vissi ero on itkemisellä ja perseilemisellä. Niin. Jos lapsi perseilee ja häntä ei saada niinku mitenkään kuriin tai edes yritetä. Joo. Kyllä mä siihen on saatan itsekin olla silleen. Laittaa vihaksi. Niin, vähän silleen. En mä mene dumaamaan, en mä heille sitä näytä sitä mun turhautumista, niin. Mutta mä saatan mun seuralaiselle kuiskata, että mä ainakin saisin mun lapsen kuriin tällaisessa tilanteessa. Et selkeästi vähän huonoja vanhempia. Joo. Me ainakin käyn kyllä kuiskaamassa niille vanhemmille, että tosta teidän lapsesta ei tuu sit yhtään mitään isona. Mulle ei olisi lapsi, mutta mä silti osaisin paremmin. Joo. Älä sano, että noi geenit on sulta. Niin, mutta joo, siis jo lasten pitää antaa olla lapsia. Joo. Tietysti. Tietysti pitää antaa olla lapsia. Ja sitten mä halusin tuon koirajutunkin niin kun nostaa tuohon samaan. Mutta sitten kun mun koira on vähän veetupoika, on vähän semmonen, että hän aina katsoo sitä vastaan tulevaa koiraa. Jos vastaan tuleva koira uhittelee, niin hänkin uhittelee yleensä. Että hän antaa parit kolmet semmoista haukut siihen. Sitten hän hirveän innokas. Tällä mä perustelen sitä, että mä oon kouluttanut hänet huonosti. Niin haluaisin tuomita, mutta mä en ole mikään huutelemaan. Niin ja sit kun sekin on vähän haasteellista, koska tietyille koiraroduille, niin niillä myös on ominaisempaa se, että asioita kommentoidaan. Kyllä. Mitä on. Kauniisti. Joo. Sulla on ollut chihuahuat. Kyllä. Kylässä. Joo, meidän perheellämme on kaksi tällaista vanhempaa
rouva, joo, chihuahua. Ja ne rouvat on siis, kommentoi myös yleensä rouvat aika paljon. Kommentoi, laji kuin laji. Joo, ne on kovia kommentoimaan. Joo. Ja välillä myös ihan siis tyhjää katua, missä ei tapahdu yhtään mitään. Niin miten kehtaakin olla tyhjä katu? Joo, et kun miten ei nyt ole ketään täällä. Niin. Ja siis musta tuntuu, että ne on jo vähän sillai, niin kuin vanhuuden höperöitä, että ne ei aina välillä tajua, että siinä menee toinen koira. Niin. Ja sitten välillä joku ihminen on tosi paha, vaikka ne ei yleensä hauku ihmisille. Että joku siinä sitten on. Ja sitten toinen haukkuu ihan vaan, koska se toinen haukkuu, niin sitten kiva tehdä sekin yhdessä. Niin. Mutta se hävettää. Joo. Kun ne koirat haukkuu. Kyllä se hävettää, ei sille mitään voi. Mä niin tiedostan myös, että koiran roudussa ero, ja mä pystyn myös puolustautumaan sille, että meidän koira tuli 1,5 vuotta sitten kodin vaihtajana. Hän on 7-vuotias, eli hänet on pilannut joku muu. Joo. Enkä minä. Kato, ei, mä oon itse asiassa vaan saanut häntä vähän parempaan suuntaan, joo, että hän haukkuu vähän vähemmän kuin ennen. Joo. Ja onko hän söpö? On, valtavan söpö. Joo, ja käyttäytyykö kotona aina ihan silleen? Joo, niin käyttäytyy, ja sitten hän on tosi ihmisrakas. Joo. Ja itse asiassa mä vielä käännän sen niin, että kun hän haukkuu muille koirille, niin hän itse asiassa ei ole vihanen, vaan mä selitän sen sillä, että hän haluaisi leikkiä. Pettynyt. Ei, tämä ei ole vihanen, tämä on vaan pettynyt tuohon sun fifiis tuossa noin. Ei, vaan hän haluaisi leikkiä. Niin. Mä aina käännän sen siihen, että joo, että tämä on vaan iloinen. Me ei tätä iloa olla haluttu häneltä niinku kytkeä pois tantalla. Niin ja sitten siis osa on myös sitä mieltä, että koiria ei pitäisi estää haukkumasta, et koska se on kuitenkin niiden tapa kommunikoida. Niin luontaista, joo. Ja tähänkin niin on montaa eri koulukuntaa. Ootko kuullut muuten chihuista tämmöisen sanonnan, kun nehän tärisee, nehän joo väpättää silleen, että mistä se johtuu? Joo. Se johtuu siitä, että niiden sisällä on niin valtava voima, joka kumpuaa ulos. Joo. No. Se on aika kaunis kuvailma siitä, että ne on oikeasti aivan paskat housussa ja hädässä koko ajan. Mutta sitten kun sekin jotenkin jännä, mä en siis oikeasti tiedä, että mistä se johtuu ihan aikuisten oikeasti. Mutta siis kun välillä ne ei ole niinku ees sillai, ne ei ole niinku missään pelottavassa tilanteessa tai sellaisessa, että missä olisi niinku mitään syytä. Ja silti ne saattaa niin täristä. Tai ne saattaa täristä niinku yksinään siinä pedissä. Niin. Tai kerran kun me annoin niille ruokaa, niin se alkoi yhtäkkiä tärisemään. Ja, niin me mietin, että onko se valtava ego, mikä sieltä pyrkii ulos vai onko se valtava voima. No näin me se voidaan selittää. Niin, tai luuliko se, että me on pudottamassa sen niinku sen ruokasäkin sen päälle. Niin, niin jos sä mietit, että sä oot niin pieni, niin kyllä se vähän varmaan joudut sun hengen puolesta pelkäämään koko ajan. Mutta sitten, että ymmärtääkö ne kuitenkaan, kun ne vaikuttaa siltä, että kun ne on uhittelemassa, teetkö Tanskan dokeille, niin ei ne kuitenkaan ihan ehkä ymmärrä näiden mittasuhteita. Se on muuten ihan totta. Ja meikin siis monta kertaa jouduin vetämään ja oli vaan niille, että koette te pärjää tuolle koiralle. Älkää haukkuko tai älkää menkö sinne, kun sen kerran sylkäsee teidän päälle, niin te kuolette. Se on siinä. Ja jos näyttää vielä finkkua perään. Joo. Se on niinku ohi se peli siinä vaiheessa. Joo, ja nyt lopetatte pyöräilyn. Te olette jo niin vanhoja, että kun kaadatte tuosta satulan päältä. Ei enää. Joo. Eli ollaanko me kuitenkin sitä mieltä, että tota nyt ei tarvii bännätä? Ei tarvi. Siinä on se, niin kuin mä sanoin, hiuksen hieno raja sen itkemisen ja perseilyn. Niin. Niin mutta sitten toisaalta niin nämä ihmiset, jotka muljauttelee silmiä tai kommentoivat sen vihaisesti, niin. Kyllä no me ehkä ne voidaan bännätä. Joo, se silmien muljauttelu, se on kyllä niin ärsyttävä. Ja siihen, jos sä säästät sen vielä äänellä. Toi on muutenkin, ihan tuota ääntä. Toi on yksi äänähdys, millä sä niinku, sun ei toi sopii comebackiksi niinku kaikkeen periaatteessa, jos sä haluat vähän niinku burnaa sitä, kenen kanssa sä oot. Ihan siis sä haluat siis sanoo tuhota tunnelman. Niin. Esimerkiksi vaimokin saattaa. Tontaista alat puhumaan vegaaneista. Vaimokin saattaa iltasi sanoa mulle, että minä rakastan sinua. Sitten mä oon sille perään vaan. Tiedätkö, tommonen pieni kiva. Niin menepähän sitten nukkumaan, mä saan olla rauhassa. Hei, tää on täydellinen kohta lopettaa tää. Jotenkin jää semmoseen niinku hyvään fiilikseen. Miks musta tuntuu, että sulla oli tuolla vielä jotain vai? Eiku kato, me ollaan niin pieteetillä nyt käsitelty näitä listoja, niin ei. Jätetään tällä kertaa roskaposti. Se oli oikeesti tällä kertaa niin kusine, että parempi, että jätetään käsittelemättä. Mulla jäi semmonen ole, että tää niinku loppu kesken, mutta ei tietenkään. Ei varmaan oikeesti. Me ollaan kyllä käsitelty ihan hyvät listat. Ihan varmasti. Me sanoisin. Joo. Näin. Jäikö sulla jotain käteen tästä? Nyt on se pistokoe. Ja ketkä kaikki laitettiin liuskaa? Aina ollut tosi huono noissa, mitä jäi käteen. Ei mulla oikeastaan niinku jäänyt. Semmoinen pieni krapulahiki, mikä puskee koko ajan. Mikä se ollut muutenkin. Ja se on itse asiassa kun mä oon vähän vääntelehtinyt tässä koko ajan vaihtanut. Sä oot ollut koko ajan samassa asennossa. Mä oon vääntelehtinyt koko ajan. Niin se johtui siitä, että se lähti tuolta mun selästä se hiki ja alaselkää pitkin. Ja nyt se on mun... Nyt se on kastellut ton koko penkin. Niin. Se on tuolla niin kuin mun peppu siellä vaassa. Se oottelee. Niin. Siitä kun se kuule nouset ylös, niin sehän holahtaa sitten. Niin, se menee sitten. Ja sitten mä koko ajan vähän niin kuin pelän, että toivottavasti Karoliina ei nyt pyydä mua ottaa housui pois, koska mun bokserit on tuot tosi märät. Ja se on ihan validi pelko Karoliinan kanssa. Niin se on monesti niin on käynyt.
mutta harva tietää sen. Niin. Mutta siinä teille jotain uutta tietoa tällä kertaa. Hei, kiitos Joonas, että kiitos. Tulit vieraaksi. Kiitos itsellesi, että otit. Ja tarina tämän takaa, että miksi mä oon täällä. Mietti Karoliina ja Jussi mietti, että kenet me nyt otettaisiin tälleen nopealla aikataululla. Ja sitten olitte jo kolunnut sen teidän niin kuin vieraslistan tosi pitkälle. Ja sitten mä Sauli Niinistä oli siis tulossa, niin. Mutta sitten kun sille tuli joku akuutti. Joo, sitten mä satuin tulemaan siihen samaan huoneeseen ja Jussi oli silleen, että mites Joonas vuorella? Ja Karo oli, niin, haluaisit sä Joonas tulla? Ja mä itsekin yritin vähän silleen, että mulla on periaatteessa chiabatta kyllä uunissa. Mutta mä kyllä mielellään tekisin ihan mitä tahansa muuta. Mutta nyt kun kysyit, niin totta kai. Joo. Tuolla tavalla me feikataan tuolla töissä, että meillä on tosi kivaa keskenämme ja me nautitaan toistemme seurasta. Se on meidän työtä, mutta oikeasti kiitos. Kiitos, että sain olla. Hei, oli. Mikä oli? Ilo. Oli ilo. Oli ilo. Kiitos. Kiitos, että päätit. Osoitit siis kamera. Tuossa on kamera, ei. Hei. Hei. Ja isken silmää vielä päälle. My fellas. Meinaatko seuraavaksi siellä puristaa pikkusen? Tämä menee eritti, että tämä menee eritti, että leikatkaa tosta. Ei ne leikata tätäkin. Ja sit syljetään päälle. Joo. Ja näytetään fink. Mustassa listassa on mukana Suomen ainoa olympia- ja paraolympiakomitean virallinen valmennuskeskus. Ja kyseessä on tietysti Pajulahden liikuntakeskus ja urheiluopisto. Puhuin aiemmin Pajulahden naisten viikonlopusta. Sun kannattaa varata paikkas pajulahti.com osoitteesta jo nyt, vaikka toi onkin vasta marraskuussa. Naisten viikonlopun ohjelmassa rentoudutaan, huoletaan kehoa sekä nautitaan hyvästä ruoasta ja seurasta naisten kesken. Luvassa muun muassa balansseja, faskia-metodia ja seinäkiipeilyä. Viikonloppu päättyy kokonaisvaltaiseen hyvinvointiluentoon ja kotiin viemisiksi jokainen saa kehonhuolto-ohjelmat. Eli varaa paikkas Pajulahden naisten viikonlopusta pajulahti.com. En tiedä, ootko kuullut tai törmännyt, mutta mystinen lahjojen antaja The Machine löytyy nykyään kaikkialta somesta. Tsekkaa vaikka TikTok ja Instagram nimimerkillä It's Me The Machine. Eli It's Me The Machine yhteenkirjoitettuna. The Machine jakaa joka päivä eri tuotteita seuraajilleen ja The Machinein storeissa voi törmätä myös Milluunkin, joka on ollut myös tässä podcastissa vieraana. Eli seuraa It's Me The Machine ja sulla on hyvä mahdollisuus saada masiinalta ilmasta kampetta. Casters, just listen. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Lisää jaksoja löydät, no esimerkiksi täältä.